Lämpimästi tervetuloa tähän Leg for Life-projektin webinaariin Papujapallon parhaaksi. Tämän kolmiosaisen webinaarisarjan toinen kerta ja tällä kertaa me keskustellaan palkokasvien tuotteistamisesta elintarvikkeiksi. Ja mun nimeni on Riitta Partanen, työnantaja on Valio ja tämän tilaisuuden avauksen jälkeen päästään meidän asiantuntijapuheenvuoroihin. Meillä on ensimmäisenä Helsingin yliopiston väitöskirjatutkija Katja Kantanen, joka kertoo meille, miten saadaan puruvastusta palkokasvituotteisiin. Ja sen jälkeen on vuorossa Pekka Varmanen, professori Helsingin yliopistolta, ja kasviproteiinituotteiden B-vitamiinin, B12-vitamiinin lähteeksi saaminen ja sitten vielä viimeisenä professori Mari Sandell kertoo härkäpavun flavorista, onko se meille uhka vai mahdollisuus. Tilaisuudessa käydään sitten tämmöinen yhteinen keskustelu ja vedetään vielä yhteen sitten lopuksi. Tämä Leg for Life-projekti on Suomen Akatemian rahoittama ja tässä on Helsingin yliopiston lisäksi mukana THL ja LUKE. Nyt sitten ihan tähän tilaisuuden kulkuun liittyen, niin yleisö voi osallistua keskusteluun ja lähettää asiantuntijoille kysymyksiä ja kommentteja. Toivottavasti saadaan niitä paljon. Eli voitte mennä tuonne Presemo-linkkiin ja sieltä pääsette sitten lähettämään teidän keskustelut tai kysymykset, jotka nostetaan sitten tähän keskusteluun tilaisuuden aikana. Ja Twitterissä voitte toki myös kommentoida. Ja nyt sitten, jos on teknisiä haasteita, jos äänet ei kuulu, niin tarkistakaa, että onko selain mykistettynä, eli voi vierittää sitä selaimen sivupalkkia alaspäin ja äänen säätimet on siinä ruudun vasemmassa alareunassa. Sitten voi tarkistaa, että onko kaiuttimet päällä ja äänenvoimakkuus riittävä. Ja jos näillä toimenpiteillä ei pääse eteenpäin, niin meillä on tekninen tuki, joka auttaa WhatsAppissa numerossa 050-5121-861. Ja tosiaan oikein lämpimästi tervetuloa mukaan tähän tilaisuuteen. Palkokasveista kun puhutaan, niin meillä on aika selkeät argumentit sille, että miksi me palkokasveja haluttaisiin ruokavaliossa lisätä. Ne sisältää paljon suhteellisen hyvälaatuista proteiinia ja sen lisäksi niissä on myös kuitua ja muita tämmöisiä terveyden kannalta hyödyllisiä bioaktiivisia yhdisteitä. Palkokasvien viljelystä siitä alkutuotantopuolesta puhuttiin siinä edellisessä seminaarissa, eli tekemistä siellä toki vielä on, mutta niitä voidaan kuitenkin viljellä Suomessa ja niiden oma erityinen piirre on se, että ne sitoo typpeä ilmasta, eli niiden typpilannoitteiden, ne eivät tarvitse typpilannoitusta ja soveltuvat myöskin niin kuin viljelykiertoihin. Mut sitten kun me puhutaan tuotteistamisesta, niin me tietysti puhutaan erilaisista kuluttajista ja meitähän on tosi monenlaisia. Että osalle kuluttajista palkokasvit on ihan luonnollinen osa tämänkin hetkistä ruokavaliota ja ruoanlaittoa, mutta jos me halutaan niitä lisätä, niin sitten meidän pitää pystyä taklaamaan niitä haasteita, jotka on sitten niillä kuluttajilla, joilla tällä hetkellä sitä ei ruokavaliossa ole. Eli tyypillisiä haasteita liittyy esimerkiksi makuun ja suutuntumaan. Sitten toisaalta osa kuluttajista saa palkokasveista vatsaoireita. Nopeus ja helppous on nykyisin ihmisillä aika yleinen semmoinen valintakriteeri ruuassa ja tässä tapauksessa se voi tarkoittaa esimerkiksi sitä, että me voidaan käyttää, että ne tuotemuodot on sellaisia, että niitä voidaan käyttää niin kuin olemassa oleviin resepteihin. Sitten vielä jos katsotaan tätä asiaa niin kuin sen elintarvikkeen kehittäjän ja valmistajan näkökulmasta, niin tulee taas vähän erilaisia asioita peliin, eli,
Eli yksi asia on tietysti tuo raaka-aineen saatavuus, joka nyt tällä hetkellä niin kuin kotimaisissa raaka-aineissa ei vielä kauhean hyvä ole. Ravitsemushaasteetkin ehkä vielä piirtyy vähän tarkemmin näkyviin, eli sen lisäksi, että näissä palkokasveissa on hyödyllisiä bioaktiivisia yhdisteitä, niin niissä on myös tämmöisiä niin sanottuja antinutritiivisia yhdisteitä, jotka muun muassa heikentää mineraalien ja proteiinien imeytymistä, ja näihin tietysti sitten elintarvikkeen valmistajan pitäisi pystyä tota prosesseilla puuttumaan. Ja nyt jos ajatellaan, että mitkä ne meidän keinot sitten on tehdä näistä tuotteita, niin yksi keino on tietysti se, että me hallitaan sitä raaka-ainetta, me tiedetään, mitä me siltä raaka-aineelta halutaan. Siinä ollaan vielä aika lähtökuopissa näiden palkokasvien osalta, jos teollisesta tuotteistamisesta puhutaan, eli tämmöisiä laatutekijöitä, joilla voidaan arvioida sitten niin kuin esimerkiksi eri vuosien satoja ja millä tavalla niin kuin prosesseja ohjataan sitten näiden laatutekijöiden mukaan, niin niitä me ei vielä kauhean hyvin tunneta. Mutta ennen kaikkeahan se ydin on sitten siinä, että meillä on prosesseja, joilla me pystytään muokkaamaan sekä jatkojalostamaan sitä ihan sitä papuraaka-ainetta ja toisaalta sitten niitä tuoteprosesseja, joilla tehdään se itse tuote. Ja näistä tänäänkin puhutaan, ja ensimmäisenä tosiaan puheenvuoro sitten Katja Kantaselle Helsingin yliopistosta. Okei, hyvää iltaa kaikille munkin puolesta, ja mun nimi on tosiaan Katja Kantanen, ja mun tämän illan teema on puruvastusta palkokasvituotteisiin. Ja mä rajaan ensin vähän palkokasvituotetermiä, eli mä keskityn tänään kasviproteiinituotteisiin, joilla on lihankaltainen rakenne. Ja tässä on kuva, toi ylempi on kananlihasta kuva, ja sitten tuossa alempana on kuva meidän näytteestä. Ja mä puhun tämän tyyppisistä näytteistä, joissa tosiaan on tuommoinen kuitumainen rakenne, jotka on valmistettu palkokasveista. Sitten mä käyn läpi vähän, että miten näitä kasviproteiinituotteita voidaan valmistaa ja mitkä tekijät vaikuttaa niiden rakenteeseen. Sitten mä käyn hieman myös läpi, että miten niiden rakennetta voidaan tutkia. Ja aloitetaan tästä kasviproteiinituotteiden valmistuksesta. Eli yksi tämmöinen tapa valmistaa näitä on ekstruusio. Ja ekstruusio on termomekaaninen prosessi, jossa materiaaliin kohdistuu leikkausvoimia, korkea lämpötila ja painetta. Ja ekstruuderi on laite, joka koostuu tämmöisestä sylinterin muotoisesta kammiosta. Mä voisin tähän ottaa itse asiassa tämän osoittimen, niin mä voin näyttää täältä. Eli tässä on tämä kammio, jonka sisällä on sitten joko yksi tai kaksi tämmöistä pitkää ruuvia. Lisäksi ekstruuderiin kuuluu tämmöinen jauheen syöttöosa, josta sitten raaka-aineet voidaan syöttää jauheen muodossa ekstruuderiin. Lisäksi siihen kuuluu tämmöinen veden syöttöosa, josta sitten nesteet yleensä käytetään vettä, niin voidaan sitten syöttää siihen ekstruuderiin. Ja sitten ihan tässä kammion loppupäässä on tämmöinen suutin. Ja ekstruusiossa tämä jauhe ja neste sekoittuu massaksi ja työntyy eteenpäin siellä kammiossa näiden ruuvien pyörimisen takia. Ja lopuksi tämä massa sitten puristuu suuttimesta läpi. Ja ekstruusio voidaan jakaa märkä- ja kuiva ekstruusioon. Ja tässä ylemmässä kuvassa, eli tämä näin, niin tässä on havainnollistettu nimenomaan kuiva ekstruusiota. Eli tässä vesipitoisuus on hieman matalampi kuin märkä ekstruusiossa, eli käytetään noin 20-40%. Ja lisäksi tyypillistä kuiva ekstruusio on se, että käytetään tämmöistä hieman lyhyempää suutinta kuin märkä ekstruusiossa. Ja tuotteet, mitä kuiva ekstruusiolla tehdään, niin on rakenteeltaan tämmöisiä huokosia ja kuivia. Eli jos tehdään vaikka jotain kasviproteiinituotteita kuiva ekstruusiolla, niin yleensä ne sitten kostutetaan ennen kuin ne syödään. Ja sitten tämä alempi taas kuvaa märkä ekstruusiota. Eli tässä sitten käytetään hieman korkeampaa vesipitoisuutta, eli noin 40-80%. Ja tyypillistä märkä ekstruusiolle on tämmöinen pitkä jäähdyttävä suutin.
Ja sitten nämä tuotteet, mitä märkäekstruusiolla tehdään, niin niissä ei ole semmoista huokosta rakennetta, vaan ne on tämmöisiä tiiviitä ja valmiiksi kosteita, ja niissä on sitten tommoinen kuitumainen rakenne. Ja mä keskityn tänään nimenomaan märkäekstruusiolla valmistettuihin kasviproteiinituotteisiin. Ja mä vähän lisää kerron tästä märkäekstruusiosta. Ja tässä on itse asiassa kuva tuolta Viikin prosessilaboratoriosta, siellä olevasta ekstruuderista. Ja niin kuin äsken mainitsin, niin vesipitoisuus on yleensä vähän yli 40%. Ehkä yleisesti käytetään semmoista 50-70% vettä. Ja tosiaan märkäekstruusiossa käytetään tämmöistä jäähdyttävää pitkää suutinta. Ja tämä jäähdyttävä pitkä suutin alkaa sitten viilentämään tätä tai jäähdyttämään tätä ekstruuderista tulevaa massaa. Ja täten se sitten estää tämmöisen kuivan ja huokosen rakenteen muodostumisen ja saa sitten taas aikaan kuitumaisen rakenteen. Ja raaka-aineita märkäekstruusiossa voidaan esimerkiksi käyttää soijaa, hernettä, härkäpapua ja kauraa. Ja nimenomaan näistä valmistettuja proteiini-isolaatteja ja proteiinikonsentraatteja. Ja näissä isolaateissa ja konsentraateissa proteiinipitoisuus on korkea. Ja tämä on siis tärkeä tekijä, kun tehdään tämmöisiä kuitumaisia rakenteita, niin silloin raaka-aineiden proteiinipitoisuuden täytyy olla tarpeeksi korkea, että voidaan tehdä kuitumaista rakennetta. Ja sitten seuraavaksi mä näytän teille videon. Eli toivottavasti tämä vähän havainnollistaa vielä enemmän tätä ekstruusioprosessia. Eli tässä on kuva nyt tämän ekstruuderin edestäpäin. Siinä näkyy jäähdyttävä suutin ja sieltä tulee materiaalia ulos. Ja koko ajan ekstruusion aikana lisätään sitten jauheita ja vettä sinne. Tässä näkyy ekstruuderin kammio, joka pystytään sitten jakamaan eri lohkoihin. Ja nämä lohkot pystytään lämmittämään eri lämpötiloihin. Ja tässä on tämmöinen silta, mistä se massa tuolta ekstruuderista siirtyy tähän jäähdyttävään suuttimeen, joka näkyy tässä. Ja tämän jäähdyttävän suuttimen lämpötilaa pystytään säätämään tämmöisellä ulkoisella vesikierrolla. Eli tuossa näkyy nuo letkut, niin siellä kiertää vettä. Ja sitten se materiaali tulee ulos sieltä suuttimesta. Ja sitten kun avataan toi näyte, niin huomataan, että siellä on tuo kuitumainen rakenne muodostunut sisälle. No miten tämä rakenne sitten muodostuu? Eli ekstruusion aikana proteiineissa tapahtuu muutoksia. Näiden proteiinien natiivirakenne avautuu, eli tapahtuu denaturaatiota. Ja sitten nämä avautuneet proteiinimolekyylit alkaa suuntautumaan tämän virtauksen suuntaisesti. Ja sitten nämä virtauksen suuntaisesti muokkaantuneet proteiinimolekyylit alkaa sitten muodostaa tämmöisiä proteiinien välisiä sidoksia. Ja tästä sitten muodostuu tämmöinen proteiiniverkosto ja näin saadaan semmoinen kuitumainen rakenne. Ja jäähdyttävällä suuttimella on iso rooli märkäekstruusiossa. Eli se tosiaan jäähdyttää sitä kuumaa massaa, joka tulee ekstruuderista. Ja näin sitten syntyy kitkaa tämän massan ja suuttimen seinämän välille. Ja tämä kitka aiheuttaa sen, että nämä proteiinimolekyylit alkaa tosiaan asettumaan virtauksen suuntaisesti. Ja lisäksi tässä jäähdyttävässä suuttimessa tähän massaan tapahtuu tämmöistä faasien erottumista. Eli se massa saattaa erottua tämmöiseen niin kuin proteiinirikkaaseen ja vesirikkaaseen faasiin, mikä sitten myöskin edesauttaa sen kuiturakenteen muodostumista. Ja tässä alemmassa kuvassa, tai tässä vasemmanpuoleisessa kuvassa, niin on havainnollistettu tätä massan lämpötilaa ja virtausta siellä suuttimessa. Eli se tosiaan tulee ensin kuumana tänne suuttimeen ja alkaa pikkuhiljaa jäähtymään. Ja se jäähtyy nimenomaan ensin täältä reunoilta. Eli se johtuu siitä, että kun se massa on siellä suuttimen seinämään kosketuksissa, niin se viilenee täältä reunoilta ensin, ja tämä johtaa siihen, että kun tämä massan keskiosa on hieman korkeampi lämpötila, niin silloin se myös virtaa vähän nopeammin kuin tuo ulkoreuna. Ja tämä sitten johtaa siihen, että tulee tämmöinen virtausprofiili tähän massaan, ja
Mä halusin laittaa tähän vielä yhden kuvan meidän näytteestä tässä oikealla puolella, kun siinä mun mielestä aika kivasti näkyy toi virtausprofiili noissa kuiturakenteissa. No sit käydään vähän läpi, että mitkä tekijät vaikuttaa tähän rakenteeseen. Lämpötila on yksi tärkeä tekijä, ja mä puhun tässä nyt sekä extruderin lämpötilasta että jäähdyttävän suuttimen lämpötilasta. Eli nämä kaksi lämpötilaa on tärkeitä. Ja tämä lämpötila vaikuttaa siihen, että avautuuko ne proteiinien rakenteet ja miten ne sitten uudelleen järjestäytyy siellä ekstruusion aikana. Ja tässä on kaksi kuvaa näytteistä, joissa muuten ekstruusio-olosuhteet on samat, mutta tässä oikean tai vasemmanpuoleisessa näytteessä on hieman korkeampi tuo jäähdyttävän suuttimen lämpötila, eli noin 80 astetta, ja sitten oikeanpuolimmaisessa on vähän matalampi, eli 40 astetta. Ja nyt jos mietitään, että virtauksen suunta extruderissa on oikealta vasemmalle, niin nähdään, että tuo virtausprofiili on hieman erilainen näissä näytteissä. Että tässä oikeanpuolimmaisessa tämä virtausprofiili on ehkä vähän jyrkempi, ja se todennäköisesti johtuu siitä, että kun tämän suuttimen lämpötila on 40 astetta, mikä on aika matala, niin silloin tulee iso lämpötilaero tämän massan reunan ja massan sisätilan tai massan sisäosan välille, niin silloin se virtausprofiili muodostuu tuommoiseksi jyrkemmäksi. Ja sitten toinen tärkeä tekijä, mikä vaikuttaa rakenteeseen ekstruusiossa, on vesipitoisuus. Ja vesipitoisuus vaikuttaa siihen, että miten se lämpö siirtyy siihen massaan siitä ekstruuderista. Ja niin kuin äsken sanoin, niin lämpötila vaikuttaa siihen proteiinien rakenteiden avautumiseen ja uudelleenjärjestäytymiseen. Ja lisäksi tämä vesipitoisuus vaikuttaa massan viskositeettiin. Ja sitten tämä viskositeetti taas vaikuttaa siihen, että miten nopeasti se tulee ulos sieltä ekstruuderista. Eli jos mietitään vaikka, että on tosi korkea vesipitoisuus, niin se sitten laskee tämän massan viskositeettia, joka tarkoittaa sitä, että se saattaa tulla sieltä aika nopeasti ulos se massa. Ja se voi johtaa sitten siihen, että siellä ei välttämättä ehdi muodostumaan tämmöistä proteiiniverkostoa tai ne proteiinimolekyylit ei ole ehtinyt suuntautumaan, jolloin sitä kuitumassa rakennetta ei välttämättä ehdi syntyä. Ja tässä on taas kaksi näytettä, joissa muuten samat ekstruusio-olosuhteet, mutta tuossa ylemmässä on käytetty hieman korkeampaa vesipitoisuutta, eli 60%. Ja sitten tuossa alemmassa on vesipitoisuutena 55%, ja aika iso ero on noiden näytteiden välillä tuossa kuidun muodostuksessa, että tuossa ylemmässä ei tuota kuitumaisuutta ehkä ihan hirveästi ole havaittavissa. No sitten kolmas asia, mikä on tärkeä tämän rakenteen muodostuksessa, on raaka-aineet ja nimenomaan niiden proteiini-, hiilihydraatti- ja rasvapitoisuus. Ja tässä on kuvat kahdesta näytteestä, joissa muuten taas samat ekstruusio-olosuhteet, mutta niiden proteiinipitoisuus vaihtelee tai on erilaiset. Eli tuossa ylemmässä niin on hieman matalampi proteiinipitoisuus, 62%, ja tuossa alemmassa on sitten hieman korkeampi, eli 73%, ja aika erilaisia rakenteita on näistäkin sitten muodostunut. Ja sitten tämän proteiinipitoisuuden lisäksi niin myös näiden proteiinien funktionaaliset ominaisuudet saattaa vaikuttaa siihen, että miten ne rakenteet muodostuu. No käydään sitten vähän läpi, että miten näitä rakenteita voidaan tutkia. Eli voidaan tehdä tämmöinen rakenneprofiilianalyysi. Ja rakenneprofiilianalyysi tehdään ainenkoestuslaitteella. Ja tällä voidaan saada tietoa esimerkiksi näytteen kovuudesta, kimmoisuudesta, pureskeltavuudesta ja kumimaisuudesta. Ja tämän analyysin tarkoituksena on saada tietoa, että miltä näyte tuntuu syödessä. Ja tässä ylempänä on kuva tästä aineenkoostuslaitteesta. Ja täällä on pieni pala näytteestä leikattuna. Ja sitten tämä metallinen osa on koetin. Ja tässä analyysissä tuo koetin painaa sitä näytettä kaksi kertaa. Ja sitten piirtää tämmöisen voimaetäisyyskuvaajan, joka näkyy tässä. Ja tästä voimaetäisyyskuvaajasta voidaan sitten erilaisilla kaavoilla saada tietoa noista ominaisuuksista, mitä äsken mainitsinkin, eli esimerkiksi tuosta kovuudesta. Ja tässä vähän esimerkkejä näistä rakenneprofiilianalyysin tuloksista. Tähän vasemmanpuoleiseen kuvaajaan
otin kaksi näytettä, jossa toisessa on matalampi proteiinipitoisuus kuin toisessa, ja nimenomaan näiden näytteiden kovuudet. Eli tästä kuvaajasta nähdään, että kun proteiinipitoisuus on hieman korkeampi, eli toi 72%, niin silloin näytteen kovuuskin on ollut korkeampi. Ja tämä todennäköisesti johtuu siitä, että kun siinä materiaalissa on enemmän proteiinia, niin ne pystyy myöskin muodostamaan sitten tämmöisen tiiviimmän ja vahvemman proteiiniverkoston. No sitten tässä oikeanpuolimmaisessa kuvaajassa on kaksi näytettä, joissa vesipitoisuus on eri ekstruusion aikana. Eli tässä kun vesipitoisuus on hieman matalampi, eli tuo 60%, niin huomataan, että näytteen kovuus on korkeampi verrattuna sitten, jos vesipitoisuuskin on ollutkin 65%. Ja tämä todennäköisesti sitten taas johtuu siitä, että kun siinä näytteessä on enemmän vettä, niin silloin se on myöskin pehmeämpi, eli kovuus laskee. No sitten voidaan tehdä tämmöinen leikkauslujuusanalyysi, ja tämä voidaan myöskin tehdä aineenkoostuslaitteella. Ja tässä tuo laite painaa tuota näytettä tämmöisellä terävällä koettimella. Ja tämä mitataan sekä pitkittäis- ja poikittaissuuntaisesti ekstruuderin virtaukseen nähden. Ja tässä alemmassa kuvassa havainnollistetaan nyt näitä suuntia. Eli jos mietitään, että virtauksen suunta ekstruuderissa on vasemmalta oikealle, niin silloin se pitkittäinen leikkauslujuus leikataan samansuuntaisesti kuin virtaus. Ja sitten poikittainen leikataan taas virtauksen vastaiseen suuntaan. Ja tällä leikkauslujuudella voidaan saada tietoa näytteen kuitujen suunnasta ja kuitumaisuuden asteesta. Ja voidaan laskea tämmöinen anisotrooppinen indeksi. Ja tämä on siis poikittaisen leikkauslujuuden suhde tuohon pitkittäiseen leikkauslujuuteen. Ja mä avaan vielä vähän lisää tätä leikkauslujuutta. Eli mulla on tässä vasemmanpuoleisessa kuvassa, niin huomataan, että nuo kuidut on muodostunut ehkä pikkasen enemmän tuon virtauksen suuntaisesti, mikä sitten tarkoittaa sitä, että jos leikataan näyte poikittaiseen suuntaan, eli tähän suuntaan, niin silloin tarvitaan enemmän voimaa siihen leikkaukseen, kun leikataan kuituja vasten. Jos taas leikataan kuitujen välistä, niin tarvitaan vähemmän voimaa. Ja tämä siis johtaa siihen, että tuo poikittainen leikkauslujuus on sitten tässä tapauksessa suurempi kuin pitkittäinen, ja anisotrooppinen indeksi on silloin hieman yli yksi. Ja sitten tässä oikeanpuolimmaisessa kuvassa nuo kuidut on muodostunut enemmänkin tuon virtauksen vastaiseen suuntaan, eli tähän suuntaan. Ja sitten jos taas leikataan pitkittäisessä suunnassa, eli tässä suunnassa, niin leikataan kuituja vasten eikä kuitujen välistä. Ja tämä taas tarvii sit enemmän voimaa, ja leikkauslujuus on silloin suurempi pitkittäisessä leikkaussuunnassa. Ja tämä johtaa siihen, että anisotrooppinen indeksi on alle yhden. Ja sitten jos taas on sellainen tilanne, että anisotrooppinen indeksi on yksi, niin se sitten voi antaa osviittaa siitä, että näytteessä ei välttämättä ole kuitumaista rakennetta. Eli silloin tuo pitkittäinen ja poikittainen leikkauslujuus on yhtä suuria. No sitten voidaan kuvantaa näytteitä mikrotomografialla. Ja tässä on kuvat kahdesta näytteestä, joista on leikattu tuommoiset kuutiomaiset palat ja sitten myös tuommoinen leikkauspinta. Ja tämän mikrotomografian avulla niin pystytään aika tarkasti saamaan tuosta rakenteesta kuvaa. Ja tästäkin näkee, että tuo alempi näyte esimerkiksi, niin siinä tuo kuidut näyttäisi olevan muodostunut ehkä enemmän järjestelmällisemmin verrattuna tuohon ylempään kuvaan. Mutta sitten tämän kuvantamisen lisäksi niin pystytään myöskin arvioimaan näiden kuitujen ja tyhjän tilan paksuutta, ja sitten pystytään myös arvioimaan näytteen huokoisuutta. Sitten yhteenvetona, eli kasviproteiinituotteita voidaan valmistaa märkäekstruusiolla, ja niiden rakenne on riippuvainen käytetystä raaka-aineesta ja ekstruusio-olosuhteista. Ja sitten pari tämmöistä teemaa, mitä halusin vielä ottaa tähän esille, mitkä on aika ajankohtaisia tämmöisten kasviproteiinituotteiden kohdalla, niin on palkokasvien haitta-aineiden vähentäminen. Eli jos kasviproteiinituotteista saataisiin haitta-aineita vähennettyä, niin ehkä niiden käyttöäkin voitaisiin sitten lisätä. Ja myöskin palkokasvien aistivaraisten ominaisuuksien parantaminen on tärkeää ja ajankohtaista. Ja lisäksi mä laitoin tähän sitten kuvia mun kollegan tekemistä annoksista meidän näytteistä. Eli yleensä me sitten kokkaillaan näistä jotain ruokia ja tehdään niin, että me revitään ne vähän tuommoisiksi
kanasuikaleen näköisiksi ja niitä voi käyttää erinäköisiin ruokiin. Mutta kiitos kuuntelusta. Kiitos Katja, tosi mielenkiintoinen esitys ja menit aika syvälle sinne ekstruusion maailmaan. Onko se nyt niin, että tämä märkä ekstruusio on paras tapa prosessoida tämmöisiä kasviproteiinivalmisteita? Vaikea sanoa, että onko se paras, että jos verrataan vaikka kuiva ekstruusioon, niin saadaan vähän erilaisia rakenteita aikaiseksi. Että se riippuu, että miten sä sitten, minkälaisen tuotteen sä haluat. Että ehkä kuiva ekstruusiolla valmistetut tuotteet, niissä saattaa olla vähän pidempi säilyvyysaika kuin märkä ekstruusiolla tuotetut, mutta sitten taas niiden rakenne on hieman erilaiset. Että sanoisin, että se vähän riippuu, että minkälaista rakennetta haluaa aikaiseksi. Ja aika niin kuin kivasti nostit tuota ilmiömaailmaa. Mä mietin sitä, että kun sanoit, että siinä niin kuin se kuiduttuminen on tavallaan niin kuin faasierottumista, niin onko siinä niin kuin muilla komponenteilla väliä, kun sanoit, että siinä niin kuin proteiini ja vesi erottuu toisistaan, niin onko väliä sillä, että onko siellä esimerkiksi hiilihydraatteja, tärkkelystä tai kuituja? Joo, eli tämä faasierottuminen on yksi tämmöinen teorioista, että miten nämä kuidut voi muodostua. Ja on tietoa siitä, että hiilihydraattipitoisuus saattaa myöskin edesauttaa näiden kuitujen muodostumista. Että siellä saattaisi olla myös proteiinirikas faasi ja hiilihydraattirikas faasi. Eli se kyllä saattaa myöskin olla tässä yksi tekijä. Ja tavallaan kun ne on kuitenkin aika makroskooppisia ne kuidut, niin onko se sitten niin, että ne on ne virtausominaisuudet, jotka tietyllä tavalla niin kuin määrittää sitä kuidun dimensiota, että minkälainen kuitu siitä tulee? Nyt en ehkä osaa tähän vielä vastata. No, tähän niin saadaan vastauksia sitten pikkuhiljaa. Ehkä olisin vielä kysynyt sitä, että minkälaisia kemiallisia muutoksia, kun mainitsit, että haitta-aineita esimerkiksi voitaisiin ekstruusion avulla vähentää. No ekstruusion aikana siis jotkut haitta-aineet saattaa kyllä vähentyä. Esimerkiksi jotkut proteiini-inhibiittorit saattaa vähentyä, mutta silti näissä ekstrudaateissakin voi olla näitä haitta-aineita, vaikka oligosakkarideja jäljellä, että ekstruusio ei niitä sitten välttämättä poista, niin sitten tarvitaan jotain muita keinoja sitten näiden haitta-aineiden vähentämiseen. Aivan. Kiitos. Jos ei meillä ollut tähän väliin yleisökysymyksiä, niin siirrytään sitten seuraavaan esitykseen. Ja nyt meillä on sitten elintarviketeknologian professori Pekka Varmanen, joka kertoo meille kasviproteiinituotteiden D-vitamiinin lähteeksi saattamisesta. Ole hyvä, Pekka. Kiitos Riitta ja tosiaan tervetuloa minunkin puolestani. Mulla siis aiheena B-vitamiinin tuottaminen kasviproteiinivalmisteisiin. Ja tässä ensin hieman taustaa B-vitamiinista ja sen merkityksestä ravitsemuksessa ja myös ihan perustavaa laatuisia olevia asioita, eli minkälainen molekyyli tämä B12-vitamiini on. Ja sitten tämän jälkeen kerron fermentoinnista, minkälainen elintarviketeknologinen menetelmä se on valmistusmenetelmänä ja lopuksi päästään sitten tähän B12-vitamiinin tuottamiseen fermentoinnin avulla kasvipohjaisissa elintarvikkeissa. Mutta alkuun hieman B12-vitamiinista ja ravitsemuksesta. Eli nyt on tosiaan kyseessä tämmöinen vitamiini, jota ihmis tai eläinsolut ei itse pysty valmistamaan, mutta ne kuitenkin tarvitsee sitä toimijakseen normaalisti. Kasvien kohdalla tilanne on erilainen, eli kasvisolut eivät tarvitse B12-vitamiinia. Ja koska ne sitä tarvitsee, ne ei myöskään varastoi sitä. Eli, ja tämän seuraus sitten on se, että kun
kasvimateriaalista valmistaa ruokaa, niin siinä ei normaalisti luonnollisesti ole B12-vitamiinia. Ja tämänpä takia riskiryhmät, joille voi kehittyä B12-vitamiinipuutoksen, on henkilöt, joiden ruokavalio päässä koostuu kasviksista. Ja toinen tekijä, mikä sitten voi aiheuttaa B12-vitamiinivajetta, on jos B12-vitamiini ei imeydy kunnolla. Ja tämä yleensä tai usein niin kuin iän myötä se imeytyminen heikentyy, ja minkä takia vanhukset on riskiryhmässä. Ja minkä takia tämä on hyvin tärkeä vitamiini, on sitten, että tämä puutos, ne oireet tai mitä se aiheuttaa, niin ne voi olla hyvinkin vakavia, ja osa niistä on jopa tämmöisiä peruuttamattomia. Eli voidaan sanoa, että B12-vitamiini on eräs tärkeimmistä vitamiineista meille. Ja luonnostaan sitä on ainoastaan eläinperäisessä ruoassa. Ja tällä B12-vitamiinille saantisuositukset Suomessa on 2 mikrogrammaa vuorokaudessa pitäisi ravinnosta saada. Nämä pikkasen vaihtelee eri maissa nämä suositukset. EFSAn suositus on 4 mikrogrammaa vuorokaudessa. Ja tämä B12-vitamiinin tärkeys ja merkitys, se on yhteiskunnassa tunnistettu ja ajoittaa myös ylittää uutiskynnyksen. Tässä on esimerkki Ylen uutisista 6 vuoden takaa, jossa todettiin muun muassa, että vauvoilla on havaittu puutoksia B12-vitamiinin suhteen myös sekaruokaa syödessä. Eli tämä ei ole pelkästään vegaanien ongelma mahdollisesti. Ja tätä on myös tutkittu, kuinka ruokavalio vaikuttaa B12-vitamiinin saantiin ja B12-vitamiinistatukseen. Eli tässä on esimerkki aivan äskettäistä suomalaisesta tutkimuksesta, jossa tutkittiin B12 tai eri ravintoaineiden saannissa ja arvoissa tapahtuvia muutoksia, kun muutetaan ruokavalioja. Ja päätelmä tässä tutkimuksessa oli, että kun osittain korvataan eläinperäisiä ruokia kasvisperäisillä, niin B12-vitamiiniarvot voivat lähteä laskuun. No, sitten tästä itse B12-vitamiinista hieman taustaa. Eli tässä on kuva B12-vitamiinin kemiallisesta kaavasta. Ja jos tämä näyttää hieman vaikealta ja monimutkaiselta, niin se on ihan oikein tavallaan havaittu, että tämä on tosi kompleksinen molekyyli. Yksi monimutkaisimmista ei-polymeristä molekyyleistä, mitä luonnossa löytyy. Tässä on niin kuin, mistä tämä rakentuu, niin tässä on tämmöisenä keskusatomina on metalli eli koboltti. Ja tästä tuleekin tämä B12-vitamiinin toinen nimi eli kobalamiini. Tämä kobolttiatomi on osana tämmöistä korriinirengasta tai on liittyneenä korriinirenkaaseen. Ja sitten siinä on vielä kobolttiin on sidoksella 2 ligandia, joista toista kutsutaan ylemmäksi ligandiksi. Ja siinä saattaa olla vähän erilaisia molekyylejä liittyneenä tai tänä ylempänä ligandina. Eli siellä voi olla esimerkiksi metyyliryhmä, hydroksyyliryhmä tai syönoryhmä. Mutta sitten on alempi ligandi, joka on nimeltään tämä molekyyli dimetylbenzimidazoli. Ja tämä onkin sitten, tai tästä itse asiassa palaan tähän vielä vähän myöhemmin, koska tämä on tärkeä tämän biologisen aktiivisuuden kannalta tämä alempi ligandi. Ja miten sitten luonnossa B12-vitamiinia ilmenee? Eli niin kuin jo mainittiin, niin
eläimet ei tuota, kasvet ei tuota, myöskään sienten ei tiedetä tuottavan kobalamiinia tai B12-vitamiinia, vaan pelkästään tietyt bakteerit ja arkioonit on sellaisia soluja, joiden tiedetään tuottavan B12-vitamiineja. Ja sitten tässä on esimerkkinä vielä joitakin bakteerilajeja, jotka kykenee tuottamaan tätä B12-vitamiinia. Eli tässä on hyvin, hyvin monenlaisia erilaisia bakteereja, ja näistä oikeastaan vain yksi on tämmöinen, mitä on käytetty elintarviketuotannossa, eli propionibacterium freudenreichii. Kaikki muut tai osa näistä on jopa patogeenisia, jotka monet patogeenit tuottaa B12-vitamiinia, niin, ja näitä ei tietenkään elintarvikkeiden tuotannossa voida oikein hyödyntää. Teollisessa B12-vitamiinin tuotannossa Pseudomonas denitrificans on yleinen bakteeri, jota myös käytetään, mutta ei elintarvikkeissa. Sitten hieman lisää tosiaan tästä dimetyylbenzimidazolista, joka on siis tämä B12-molekyylin alempi ligandi. Eli se määrittää onko tämä molekyyli aktiivinen B12-vitamiini vai ei. On nimittäin niin, että luonnossa on myös paljon hyvin samankaltaisia molekyylejä kuin tämä B12-vitamiini. Esimerkiksi jos tämä dimetyylbenzimidazoli, jos sen tilalla on esimerkiksi adeniini. Adeniini siis muistuttaa hyvin paljon molekyylirakenteeltaan tätä 5,6-dimetyylbenzimidazolia, mutta ei ole kuitenkaan aivan samanlainen. Jos tämä on tuon DMBI:n tilalla, niin silloin meillä onkin pseudovitamiini, jolla ei ole ihmiselle ravitsemuksellista arvoa. Ja monet bakteerit ja arkeonit, ne itse asiassa ei tuotakaan tuota aktiivista B12-vitamiinia, vaan ne tuottaa pseudovitamiinia. Ja sitten on vieläpä niin, että nekin bakteerit, jotka pystyy tuottamaan aktiivista B12-vitamiinia, jos olosuhteet on ei ole sille aktiiviselle vitamiinituotannolle otolliset, niin ne saattaa tuottaa pseudovitamiinia. Eli tämä on aika kompleksinen tämä koko B12-vitamiinituotanto. No sitten hieman fermentoinnista. Tämä on tämmöinen vuosituhansia vanha keino elintarvikkeiden ominaisuuksien muuttamiseen mikrobien avulla. Ja tuossa Katjan hienossa esityksessä siinä puhuttiin tämmöisistä haitta-aineista ja miten niistä päästään eroon. Ja itse asiassa historiallisesti fermentointi on ollut aika tärkeä tämmöisessä haitta-aineiden poistamisessa. Jos me ajatellaan esimerkiksi maidon käytön historiaa ihmiskunnassa, joka on alkanut tuhansia vuosia sitten, niin se perustui aluksi siihen, että tietty haitta-aine poistui luultavasti spontaanin fermentoinnin seurauksena. Eli nyt tarkoitan tässä laktoosia. Suurin osa ihmisistähän ei pysty fermentoimaan tai ei pysty pilkkomaan laktoosia aikuisiällä. Ja nyt ihan viime aikoina on tutkimus osoittanut, että tämä mutaatio, joka mahdollistaa sen, että me esimerkiksi täällä Pohjois-Euroopassa suurin osa ihmisistä pystyy laktoosia pilkkomaan, niin tämä mutaatio on kehittynyt myöhemmin kuin maidon hyväksi tai maidon nauttiminen elintarvikkeena on alkanut. Ja tämä luultavasti tarkoittaa sitä, että tämä on maidon nauttiminen on aluksi ollut tämmöisiä fermentoituja tuotteita, joista se laktoosi on fermentoinnin vaikutuksesta poistunut. Eli voisin hyvin kuvitella, että nyt me ollaan taas tämmöisessä tietyssä niin kuin
jäännöskohdassa, kun ajatellaan elintarvikkeita, että maidon nauttiminen ehkä tai maidotuotteiden on menossa laskuun ja nyt meillä on tämmöisiä uusia innovaatioita esimerkiksi palkokasvien liittyen, niin hyvinkin fermentoinnista voi löytyä yksi keino, jolla niitä haitta-aineita voitaisiin poistaa. Mutta tämä ei nyt ollut itse asiassa mun puheenaihe, vaan piti puhua tästä fermentoinnista ja miten sillä saadaan lisäarvoa tuottamalla jotain uutta, eli B12-vitamiinia elintarvikkeisiin. Ja tämmöisestä fermentoinnista niin kuin menetelmänä, miten sitä, kuinka paljon sitä käytetään, sitä fermentointia tai fermentoituja elintarvikkeita on melkein jokainen, joka syö normaalia länsimaista ruokavaliota, niin nauttii fermentoinnilla tuotettuja tuotteita. Esimerkiksi kahvi, suklaa, vanilja, juusto, salami, etikka, viinietikka, niin niissä kaikissa on käytetty fermentointia. Ja mitä se fermentointi oikeastaan on? Se on siis elintarvikkeiden ominaisuuksien muuttamista mikrobien avulla. Ja helpoimmillaan se on tosi yksinkertaista. Tässä on kuva tämmöisestä fermentointiprosessista, jossa fermentointi tapahtuu, valmistetaan esimerkiksi hapankaalia, ja tämä prosessi on tässä kiivaimmillaan menossa. Ja mitä siinä oikeastaan tämmöisessä prosessissa tarvitsee tehdä, on se, että kaali pilkotaan suikaleiksi ja sen jälkeen luodaan semmoiset olosuhteet, joissa siinä kaalissa ihan normaalisti olevat mikrobit muuttaa sen kaalin hapankaaliksi. Tai jos siellä on hieman muitakin komponentteja kuin kaali, niin voidaan puhua kimchistä tai tursusta, missä päin maailmaa nyt ollaankaan. Eli kyse on vain siitä, että luodaan sellaiset olosuhteet, että ne mikrobit tekee sen halutunlaisen muutoksen siihen kaaliin. Me nähdään se niiden olosuhteiden merkitys siinä fermentoinnissa esimerkiksi sillä, että jos me sit kaalista vaikka jääkin osa käyttämättä, eli me ei pilkotakaan sitä kaikkea palasiksi ja laiteta sinne purkkiin ja luoda niitä anaerobisia olosuhteita, vaan se unohtuu vaikka sinne jääkaapin nurkkaan laatikkoon, niin silloin siellä alkaa ihan eri mikrobit toimimaan, koska olosuhteet suosii silloin erilaisia mikrobeja. Silloin siitä ei muodostukaan semmoista herkullista hapankaalia, vaan silloin se kaali vaan niin kuin pilaantuu. Siinä esimerkiksi kasvaa aerobisia mikrobeja, vaikka homeita tai aerobisia bakteereja, jotka lopulta pilaa sen kaalin palasen. Eli fermentointi on tämmöinen, sopii erittäin hyvin tämmöiseen kestävään elintarviketuotantoon. Ei oikeastaan tarvita helpoimmillaan mitään kuin luoda sellaiset olosuhteet, että ne mikrobit tekee niin sanotusti työnsä. Ja jos me nyt puhutaan fermentoinnista yleensä, niin useimmiten me puhutaan puhutaan maitohappokäymisestä. Eli ideana tässä yleensä on se, että se elintarvike, jota fermentoidaan, niin saadaan nopeasti siinä tuotettua sinne happoa, jolloin pH laskee ja tämmöiset haitalliset mikrobit ei pysty kasvamaan. Ja hyvin monissa fermentaatioissa tästä on periaatteessa kyse. Ja toinen tämmöinen yleinen fermentointireaktio on etanolikäyminen. Eli kun rypälle mehu muuttuu viiniksi, niin silloin tapahtuu etanolikäymistä tai oluen valmistuksen aikana myös tapahtuu etanolikäymistä. Ja nyt jos me ajatellaan näitä tuotteita, mitä tässä syntyy, eli pääasiassa maitohappoa ja muita orgaanisia happoja ja etanolia, ja katsotaan sitten näiden kemiallisia rakennekaavoja. Ja sitten kun me verrataan näitä rakennekaavoja
tähän B12-vitamiiniin, me huomataan, että tässä on aika paljon monimutkaisemmasta molekyylistä tosiaan kyse. Ja tämä B12-vitamiinin synteesi, se pitää sisällään useita vaiheita, jopa niin kuin 70 eri vaihetta. Eli on aika paljon monimutkaisempi fermentointiprosessi kuin nyt esimerkiksi mitä tapahtuu tuossa hapankaalin valmistuksessa. Eli se ei nyt ole ihan niin yksinkertaista luoda semmoisia olosuhteita pelkästään, missä B12-vitamiinia syntyy aktiivisesti. Yksi vaikeus siinä esimerkiksi on se, että tämmöinen tehokas B12-vitamiinituotanto, siinä tarvitaan välillä anaerobisia olosuhteita, eli olosuhteita, missä happea on hyvin vähän tai ei ollenkaan, ja sitten taas toisaalta myöhemmissä vaiheissa tarvitaankin sitä happea, että syntyy sitä aktiivista B12-vitamiinia. Eli vaikka fermentointi on oiva menetelmä B12-vitamiinin tuotantoon, niin se ei ole ihan niin helppoa ja yksinkertaista kuin nämä käytetyimmät fermentointimenetelmät, joissa pääasiallisena tuotteena on esimerkiksi maitohappo tai etanoli. Ja no sitten tästä fermentoivasta bakteerista, jota voidaan hyödyntää B12-vitamiinin saamisessa elintarvikkeisiin. Tämmöisiä bakteereja tunnetaan hyvin vähän. Ja yksi näistä, mitä tiedetään, on Propionibacterium freudenreichi. Ja tämä tämmöisenä bakteerina, tämä kuuluu semmoisen ryhmään, jota kutsutaan actinobakteereiksi. Nämä on hyvin erilaisia, tai eroaa aika paljon esimerkiksi maitohappobakteereista, jotka on paljon paremmin tunnettuja. Ja Propionibacterium freudenreichiitä ei ole mitenkään laajasti käytetty elintarvikkeiden fermentoinnissa. Sen pääasiallinen käyttö on tämmöisenä sekundäärisenä herätebakteerina emmental-tyyppisten juustojen valmistuksessa. Nämä actinobakteerit ja propionibakteerit, ne yleensä kasvaa hyvin, hyvin hitaasti. Ja tämmöisessä emmental-juustossa, pitkään kypsytä juustossa, ne rauhassa saa kasvaa. Toisin kuin esimerkiksi, jos ajatellaan sitä hapankaaliprosessia, jossa hyvin nopeasti maitobakteerit kasvaa ja tuottaa happoa, niin siinä tämmöinen hitaasti kasvaa propionibakteeri ei pysty toimimaan, vaan se tarvitsee tämmöisen niin kuin rauhallisemman ympäristön, jossa ei ole niin paljon kilpailua ja on enemmän aikaa kasvaa niin sanotusti. Juustovalmistuksessa tätä ei käytetä sen B12-vitamiinin tuoton takia, vaan emmentaalijuustossa se muodostaa hiilidioksidia, josta muodostuu ne sille juustotyypille tyypilliset kolot. Ja toki se vaikuttaa myös sen juustotyypin tyypilliseen makuun ja flavoriin. Mutta tätä on siis perinteisesti käytetty, voi sanoa myös, että hyvin pitkän aikaa. Aluksi sitä ei varmasti tiedetty, että se on propionibakteeri, joka ne kolot siihen emmental-tyyppiseen juustoon tekee, mutta noin 100 vuotta sitten Suomessa esimerkiksi alettiin käyttämään Propionibacterium freudenreichii puhdasviljelmiä. Ja tässä tutkimuksessa A.I. Virtanen oli avainasemassa. Ja miksi tätä propionibakteeria muuten tutkitaan kuin B12-vitamiinin ja takia on, että se on tehokas tuottaja tämmöisille lyhytketjuisille rasvahapoille, propionihapolle ja asetaatille muun muassa. Ja myös tietyillä propionibakteerikannoilla esitetään olevan tämmöisiä terveyttä edistäviä vaikutuksia. Puhutaan probioottisista ominaisuuksista. No. Soveltuuko sitten propionibakteeri kasvipeläisiin elintarvikkeisiin? Sitä ei tosiaan perinteisesti ole käytetty semmoisessa ympäristössä. Ja me on tuolla meidän osastolla pääasiassa yhdessä professori Vieno Piirosen tutkimusryhmän kanssa tehty jo aika pitkään
tutkimusta tämän propioniapobakteerin suhteen ja sen hyödyntämiseen tämmöisen kasviperäisten elintarvikkeiden fermentoinnissa. Ja tässä on esimerkki Helsingin yliopiston sivuilla julkaistusta uutisesta meidän tutkimuksesta, joissa osoitetaan, että propioniabakteerilla pystytään tuottamaan kasviperäisiin materiaaleihin B12-vitamiinia. Ja tässä on vielä tarkemmin yhdestä elintarvikesovelluksesta, jossa propioniabakteerin Freudenreichia hyödynnettiin. Ja tässä oli elintarvikkeena tai kysymyksenä oli, pystyttäisikö me saamaan leipään B12-vitamiinia tämän propioniabakteerifermentaation avulla. Ja tässä prosessi meni niin, että tämä fermentaatio tehtiin ensin propioniabakteerin kanssa tämmöisessä mallaspohjaisessa kasvualustassa, jonka jälkeen sitten tämä fermentoitu mallaspohjainen alusta yhdistettiin leipätaikinaan ja sen jälkeen leivottiin normaalisti leipää. Ja se, mitä tässä havaittiin, tässä oli mielenkiintoista ensinnäkin se, että tämä B12-vitamiini tämän propioniabakteerin tuottamana siellä solujen sisällä, se säilyi hyvin tässä leivontaprosessissa aktiivisena. Se ei ole itsestään selvää, että vitamiini tämmöisessä elintarvikeprosessissa, jossa käytetään korkeita lämpötiloja, että se säilyy aktiivisena. Tässä tuloksena havaittiin, että saatiin tuotettua leipä, joka sisälsi hyvinkin relevantteja määriä B12-vitamiinia. Sitten toinen tämmöinen elintarvikesovellus, josta on itse asiassa tämmöistä julkaistua, myös julkaistua tietoa, on tämmöinen tempe. Eli tempe on tämmöinen perinteinen fermentoitu indonesialainen tai Indonesiasta lähtöisin oleva fermentoitu elintarvike, ja tässä alkuperäisesti on pääasiassa fermentoitu soijapapua, mutta tässä voidaan käyttää materiaalina myös esimerkiksi lupiinia. Ja tässä on tosiaan tehty tutkimus, jossa tehtiin lupiinitempeä ja yhdistettiin siihen propioniabakteerin Freudenreichiin yhdessä tämän perinteisen tempeorganismin kanssa, eli ritsubussienen kanssa. Ja tuloksena saatiin tempeä, joka sisälsi ravitsemuksellisesti merkittäviä määriä B12-vitamiinia. Ja tämän tempen kanssa me on tehty töitä myös meidän osastolla, muun muassa opinnäytetöitä. Tässä on esimerkki yhdestä opinnäytetyöstä, jossa me teimme vähän samalla reseptillä tempeä kuin tuossa kuvatussa julkaisussa. Ja tässä on kuvattu ensin, miten tämä propioniabakteeri, kuinka se siirrostus tapahtuu ja kuinka se propioniabakteeri on, meidän täytyy ensin kasvattaa ennen kuin me voidaan se yhdessä sen ritsopussienen kanssa yhdistää siinä materiaalissa. Koska tässä meidän täytyy tälle propioniabakteerille antaa sen hyvä vauhti, eli siellä täytyy olla niitä soluja jonkin verran, jotta se fermentaatio onnistuu. Ja tuloksena me tosiaan saatiin tämmöinen tempe, jossa oli itse asiassa, siinä oli vielä 10 kertaa enemmän B12-vitamiineja kuin tuossa toisessa julkaistussa tempessä. Ja mainittakoon vielä, että me on myös pystytty tekemään tätä tempeä myös härkäpapumateriaalista, joka arvioitiin tämmöisessä epävirallisessa aistinvaraisessa arviossa ihan normaali tempen makuiseksi. Tässä vielä mainitsen lopuksi muutaman väitöskirjan, joita meidän osastolla on viime vuosina tullut tästä aiheesta. En nyt mene niihin sen
pidemmälle, vaan lopetan tähän. Kiitoksia. Kiitos Petto, mielenkiintoinen esitys. Siinä oli vaikka mitä, mutta ihan ensimmäiseksi mulle tuli mieleen se, että kun mainitsit näistä niinku toimivista vitamiineista ja pseudovitamiineista, niin tuli mieleen, että kuinka hankalaa tai helppoa niitä on analysoida, että mikä on mitäkin. Joo, tätä oli hyvä kysymys ja itse asiassa tämä unohdin tästä mainitakin, että se on aika avainkysymys itse asiassa tässä, varsinkin tietysti tutkimuksessa, että pystytään erottamaan pseudovitamiini ja tämä aktiivinen vitamiini toisistaan. Se ei ole triviaalia ja edelleen saattaa törmätä jopa tieteellisiin julkaisuihin, joissa on käytetty semmoisia menetelmiä B12-vitamiinin määrittämiseen, jotka oikeasti ei pysty niitä erottaa. Eli se ei ole triviaalia. Niin, aivan. Joo. Sitten mä olisin ehkä kysynyt sitä, että miten jos vertaat niin kun tätä propionihappobakteerin tuottamaa B12 niin kun siinä elintarvikkeen fermentaatiossa siihen, että lisätään tämmöistä niin kun bioteknisesti tuotettua B12-vitamiinia, niin miten niin kun miten tavallaan vertailisit näitä kahta lähestymistapaa? Niin, no mä kokisin, että tämä on sellainen luonnollisempi tapa ja myös niin kuin, jos ajatellaan ihan niin kuin kestävää tuotantoa, niin tavallaan jos me tehdään bioteknisesti jotain isossa fermentorissa, me tarvitaan ensin energiaa siihen, että me pyöritetään sitä fermentoria ja sitten meidän pitää vielä puhdistaa se vitamiini sieltä. Siihenkin tarvitaan energiaa ja riippuen tietysti mitä siinä käytetään materiaaleina ja mitä muuta siitä syntyy, sit saattaa syntyä jopa niin kuin jätettä eli toisin kuin jos ajatellaan sitten tätä ihan luonnollista fermentaatiota, niin me ei oikeastaan tarvita energiaa enää siinä. Ja siinä ei myöskään synny jätettä. Eli myös se tuote, mikä siinä syntyy, niin se on sitten tämmöinen niin kuin clean label tuote. Mutta onhan se toki niin, että ei kaikkia prosesseja voida tehdä tämmöisellä luonnollisella fermentaatiolla. Että on toki tämmöisellä niin kuin B12-vitamiinin tämmöisellä täsmäfermentaatiolla tai miksi sitä nyt kutsuttaisikin, niin totta kai sitäkin tarvitaan. Ja paljon tehdään niin kuin tutkimusta esimerkiksi siihen, että kolibakteeri muokattaisiin tämmöiseksi B12-vitamiinituottajaksi, koska kolibakteeri hallitaan niin hyvin ja se on tänne tunnettu proteiinien ja entsyymien tuottajabakteeri. Mutta niin kuin mä sanoin tuossa esityksessä, niin siinä on aika monta steppiä B12-vitamiinisynteessä, niin se muokkaaminen ei ole niin yksinkertaista. Niin. No mitä muuta tulee niin kuin propionihappobakteerifermentaation mukana? Syntyykö siellä jotakin muuta mielenkiintoista tai haasteellista? Niin. Totta kai siellä siis. Niin kuin mainitsin, niin propionibakteeri tuottaa propionihappoa anaerobisissa oloissa ja asetaattia. Mutta esimerkiksi niihinkin voidaan niin kuin vaikuttaa kuinka paljon niitä syntyy niillä olosuhteilla, missä sitä fermentaatiota tehdään. Eli ne voidaan tietysti nähdä niin kuin haasteena, että ainahan ei haluta esimerkiksi propionihappoa syntyvän johonkin tuotteeseen, mutta ehkä sen osan yleisenä asiana voisi sanoa, että propionihappobakteereja ei ole tutkittu vielä kauhean laajalti, niin kaikkea
siitä ei vielä tiedetä myöskään sen mahdollisuuksia. Esimerkiksi jos ajatellaan jotain haitta-aineiden poistamisessa, niin siinä saattaisi olla jopa hyötyä silläkin saralla. Nyt meillä olisi yleisökysymys Presemossa. Niin. Elikkä voisiko propionibakteri Freudenreichia tuottaa B12-vitamiinin ohella muitakin mielenkiintoisia yhdisteitä ruokaan? Tämä on nyt vähän niin kuin jättönä tähän. Sama kysymys. Ja tietysti tässä tullaan myös siihen sitten, että halutaanko me sitten lähteä siihen, että me esimerkiksi geneettisesti muokataan propionihappobakteeria. Silloinhan se tietysti se avaa taas niin kuin paljon mahdollisuuksia. Niin. Ja varmasti, niin kuin jos ajatellaan, niin eihän meidän välttämättä tarvitse ajatella vain tätä yhtä mikrobia, vaan me voidaan ajatella niin kuin laajemmin sitten, että mikä olisi, niin kuin, mitkä olisi ylipäätään tämmöisen niin kuin fermentaation mahdollisuudet. Kyllä, kyllä. Ja tuottaa ja useinhan tämmöisiä fermentaatioita, niitä tehdään niin kuin useiden mikrobien yhdistelminä, niin kuin esimerkiksi tuossa tempessä. Siinä on semmoinen yhdistelmä, että siinä on tämä sieni ja sitten on propionibakteeri ja ne toimii hyvin yhdessä esimerkiksi. Ja että kyse on siitä sitten, että löydetään semmoinen hyvä kombinaatio fermentaatioon, jossa molemmat pärjäävät, että tämä on vähän vaativa tämä propionihappobakteeri. Niin, kyllä. Hyvä. Mä luulen, että fermentaatioista me jatketaan vielä sitten yhteisessä keskustelussa, mutta jos nyt siirrytään sitten Mari Sandellin esitykseen. Ole hyvä, Mari. Kiitoksia, Riitta. Erittäin mukavaa papujapallon parhaaksi tuokiota teille sinne kotikatsomoihin myös. Mulla on ilo kertoa teille aivan upeasta aiheesta, eli härkäpavun flavorista. Ja jos sana flavori on vieras, niin mä tuun kertomaan teille tässä, että mitä minä sillä flavorilla tarkoitan. Tässä on tämä uhka vai mahdollisuus, aina tällainen jännittävä asetelma. Yritän avata teille tätä mun ajatustani tässä seuraavan hetkisen verran. Tässä on aivan ihana tilanne, että syöminen on aina mukavaa ja me syödään monta kertaa päivässä ja meillä on ruokapöydässä erittäin paljon mahdollisuuksia. Nämä kasviperäiset proteiinit luo omalla laillaan hyvin monipuolisesti erilaisia mahdollisuuksia. Ja mulla kun on tällainen aistilähtöinen näkökulma ja makulähtöinen näkökulma, niin ruoka on aivan upea moniaistinen ärsyke. Se on myös elämyksien luoja. Ruoka voi olla meille se ainoa päivän piriste, kun syksykin taas tässä lähestyy, niin synkän syksyn keskellä. Ja se, että se on moniaistinen ärsyke, se tarkoittaa myös sitä, että ruoka tarjoaa mahdollisuuksia luovuuteen. Ollaan sitten töissä yrityksissä, jossa vaikkapa tarkoituksena on saada tuotteita muun muassa kauppoihin, josta me sitten kuluttajina voidaan käydä niitä ostamassa, tai sitten ravintoloissa, johon me voidaan mennä syömään toisten tekemään ruokaa, tai sitten kotikeittiöissä, jossa ollaan itse kovia kokkaamaan, tai pidetään siitä, että joku kotikeittiössä kokkaa meille ruokaa. Ruoka tarjoaa meille valtavan paljon erilaisia mahdollisuuksia toteuttaa itseään luovana ja aika rohkeastikin kokeilla myös erilaisia ajatuksia. No mitä mä tarkoitan sillä, että ruoka on moniaistinen ärsyke? Näytän teille kuvan, jonka avulla kerron tätä, mitä sillä tarkoitan. Ärsyke tuolla vasemmassa ylänurkassa keltaisella voi olla vaikkapa nyt härkäpapupulla. Tai se voi olla vaikkapa härkäpapujäätelö, tai se voi olla vaikkapa härkäpapupizza, tai se voi olla ihan mikä tahansa syötävä asia. Toiselle meistä se aktivoi meidän katseen, kiinnittää ehkä meidän huomion, kiinnitämme huomiota ehkä väreihin, kiinnitämme ehkä huomiota muotoihin. Toiset meistä kiinnittävät syötävään kohteeseen huomattavasti enemmän huomiota kuin toiset. Me olemme tässä erilaisia. Voi olla myös sellainen tilanne, että se syötävä kohde ilmoittaa meille jo ennen valintatilannetta, muun muassa erilaisten äänien muodossa. Siellä voi olla vaikka ripinää, rapinaa, suhinaa, sihinää. Kertoo itsestään jo paljon ennen kuin olemme varsinaista valintaa tehneet ja ennen kuin olemme ruoan saaneet suuhun asti. Toisille meistä ruoka
Ruoka voi tarjota erilaisia hajuärsykkeitä, ja nämä hajuärsykkeet voi olla sitten positiivisia tai ehkä vähän haasteellisempia. Jotkut jopa puhuu niinkin dramaattisesti, puhutaan ihan niin kuin virheistä, mutta yhtä kaikki ruoka helposti tarjoaa ärsykkeitä meidän nenälle, ja toiset meistä on sitten herkempiä näille ruoan hajuärsykkeille kuin toiset. Sitten tuo käsi tuolla muistuttaa tuntoaistista. Me voimme tehdä päätelmiä jo pelkästään tunnustelemalla käsillämme, tai sitten me viedään ruoka suuhun, ja täällä on hyvin paljon erilaisia tuntoärsytyksiä vastaanottavia kohteita, jotka sitten suussa voi saada aikaan esimerkiksi tuntemuksen suutuntumasta tai siltä, että miltä tämä puruvaste, mistä Katja teille kertoi, niin miten me sitä sitten ihmisen suussa koetaan. Ja nämä huulet tässä muistuttaa maistamisesta, siitä, miten me maistetaan erilaisia asioita. Ja ruoka tyypillisesti aktivoi meidän aisteja eri tavoin. Ruoka tyypillisesti aktivoi useampaa aistia yhtä aikaa, ja meidän aistit voi toimia aika kummallisella tavalla, että toinen aisti voi tukea toista aistia tai toinen aisti voi sitten jopa olla vähän niin kuin peittämässä sitä toista aistia. Ja tämä ei näy ihmisestä päältä, että minkälaisia aistien käyttäjiä on, mutta se, mitä tämä moniaistinen ärsyke meissä saa aikaiseksi, on se, että se kokemus siinä ruokapöydässä, siinä ruokavalintatilanteessa, siinä syömisen hetkellä on joko positiivinen tai negatiivinen. Ja tyypillisesti se on joko positiivinen tai negatiivinen, ja sitähän me aina tavoitellaan sitten siinä roolissa, kun ollaan toiselle ruokaa tekemässä, että se ruoka saisi aikaiseksi tämmöisen positiivisen reaktion, eli kieli melkein putoisi suustaan, niin hyvä olo sen syömisen jälkeen. No sitten tämä flavori. Mitä mä sillä flavorilla tarkoitan? Flavori itsessään on moniaistinen ärsyke, ja sillä tarkoitetaan hajuaistin, makuaistin ja kemotunnon yhteiskokemusta. No, mulla on esimerkkinä, ei ole nyt härkäpapupulla, vaan mulla on mansikka, joka on tämmöinen ehkä niin kuin aika tyypillinenkin, meille tuttu, usein käytetään puhekielessä, puhutaan, että oi kun tässä on ihana mansikkainen maku. Mutta se ei todellisuudessa olekaan maku, mitä me sieltä mansikkaisuudesta maistamme, vaan se onkin mansikkainen flavori. Mansikka on täynnä erilaisia hajuaistijärsykkeitä. Siellä on hyvin monipuolisesti erilaisia molekyylejä, jotka saa meidän hajuaistin reagoimaan mansikkaisuuteen, ja sitä voidaan pilkkoa hyvin monen tyyppisiin erilaisiin ominaisuuksiin haistamisen suhteen. Tyypillisesti mansikka, tämmöinen tuore mansikka, niin siellä on makeutta ja siellä on happamuutta, riippuen vähän mansikkalajikkeesta, niin siellä voi olla enemmän ehkä makeutta tai sitten siellä voi olla enemmän sitä happamuutta. Ja tuo kemotunto sitten tarkoittaa tällaista muun muassa suuta kuivattavaa tunnetta tai suuta polttelevaa tunnetta. Siellä on molekyylejä, jotka meidän suussa meidän vapaita hermopäitä aktivoi. Näistä kolmesta elementistä muodostuu flavori. Vuosia sitten flavoria on kutsuttu myös maitoksi, mutta tämä flavori on jo tämmöisen suomen kieleen vakiintunut termi ja käsite. Ja se on tällainen moniaistinen ärsyke, moniaistinen kokemus. Meille syntyy päässä tunne siitä, että mansikkaa haistellessa, mansikkaa maistaessa, siellä on semmoinen mansikkainen maku, mutta puhutaan tosiaankin tämmöisestä flavorista. No, nyt mä vien meitä sinne kasviproteiinimaailmaan. Ja mulla on esimerkkinä tässä kuva, mä käyn tätä teidän kanssa nyt läpi, amerikkalaisista kuluttajista. Me suomalaiset ehkä ajatellaan aika helposti, että meille nämä kasviperäiset proteiinit on sellaisia raaka-aineita ja sellaisia ruokia, jotka on täällä Suomessa hyvin tunnettuja ja tyypillisesti käytössä olevia. Mutta tässä on vuodelta 2020 tutkimus, jossa amerikkalaisia kuluttajia, heidän kiinnostusta ja motivaatiota kasviperäisiä proteiinituotteita kohtaan oli selvitetty. Ja mä yritän saada täältä näkyviin tämän kuvan täällä. Täällä on erilaisia palkkeja. Amerikkalaisilta kuluttajilta kysyttiin, että mikä motivoi heitä nimenomaan tämmöisten kasviperäisten proteiinituotteiden syömiseen.
ja siellä nousee ensimmäisenä kärkeä. Yli puolet vastaajista on sanonut, että tuntuu terveelliseltä ja tulee semmoinen niin kuin terveellinen olo. Ja sitten siellä on heti toisena, että ne maistuu hyvälle. Kolmantena on sitten ylipäätänsä se, että tulee niin kuin vaihtoehtoja ruokalautaselle ja ruokapöytään. Ja tämä on hirmun kiva tieto, että amerikkalaisilla on näin positiivinen suhtautuminen kasviperäisiin proteiineihin jo ollut siis niin kuin muutama vuosi sitten. No sitten tässä kuvassa on esimerkkejä siitä, että minkälaisessa muodossa nämä kasviperäiset proteiinit sitten olisi kiva syödä. Ja sieltä löytyy pastaa ja sieltä löytyy viljapohjaisia tuotteita, sieltä löytyy jäätelöä, sieltä löytyy juustoa, sieltä löytyy ylipäätänsä vaihtoehtoja ehkäpä lihalle sitten siinä ruokapöydässä. Eli aika sellaisia niin kuin monenlaisia ratkaisuja siihen, mahdollisuuksia siihen, että miten kasviperäisiä proteiinituotteita halutaan syödä ja miten niitä myös käytetään. Ei pelkästään haluta, vaan miten niitä käytännössä käytetään. Joten tämä on meille valtava mahdollisuus myös suomalaisina, että markkinoita löytyy. No, ihan tätä luentoa varten niin mä tein tämmöisen surffailun Googlessa ja katselin, että minkälaisia erilaisia härkäpaputuotteita nyt kuluttajilla meillä on mahdollisuus ostaa. Ja tässä on nyt ihan vaan muutama esimerkki. Valikoimaa oli monipuolisesti. Siellä on isännän potkua ja siellä on äidin patukkaa ja siellä on erilaisia, joita voidaan esimerkiksi niin kuin, lounaan tai dinnerin osaksi laittaa siihen ruokailuun. Eli hyvin monipuolisesti erilaisia. Nämä on nyt vain esimerkkejä, mikä kertoo siitä, meillä on myös meillä Suomessa on myös luovuutta sille, että miten härkäpapua tarjotaan ja minkälaisissa muodoissa sitä tuodaan kuluttajien saataville. Ei ole pakko kaikkia tehdä itse kotona, vaan voi kävellä myös kauppaan ja ostaa sieltä sitten joko raaka-aineita tai ihan helposti laitettavia tuotteita. Ja näissä monessa on jujuna se, että se härkäpapu on yhdistetty myös johonkin toiseen, esimerkiksi vaikkapa herneeseen tai sitten se on yhdistetty vaikkapa nokkoseen tai suolaiseen cashewhun. Mutta toki tietenkin sen voi syödä ihan yksinäänkin. Me Helsingin yliopiston elintarvike- ja ravitsemustieteiden osastolla tutkijat koottiin julkaisu. Ja tämä julkaistiin nyt tässä viime keväänä, tämä on siis tämän vuoden julkaisu, jossa käytiin läpi 276 julkaisua ja yleisesti katsottiin, että miten tutkijat ovat lähestyneet kasviperäisiä lihavaihtoehtoja nimenomaan flavorin näkökulmasta. Eli muistatte nyt sen haju, maku, kemotunto siitä komposta. Mä en käy tätä nyt läpi, tämä on aika laaja ja monipuolinen. Mä kerron teille, että jos teitä kiinnostaa, niin tämä on ihan ilmaiseksi ladattavissa netistä ja voitte käydä sen sieltä itsellenne katsomassa ja tutustua siihen rauhassa. Tässä muun muassa käydään läpi siitä, että minkälaisia molekyylejä vaikuttaa eri tavoin erilaisten kasvipohjaisten proteiinien ja tuotteiden flavoriin. Ja miten ne flavoriyhdisteet ylipäätänsä muodostuu, minkälaisten polkujen kautta, joitakin teistä saattaa sellainen asia kiinnostaa. Sitten näistä erilaisista ekstruusiotekniikoista, mitä tiedetään, että minkälainen rooli niillä on proteiinien flavoriyhdisteisiin tämmöisissä kasvipohjaisissa proteiinituotteissa. Ja ylipäätänsä raaka-aineista, miten niitä raaka-aineiden flavoriominaisuuksia voidaan tutkia. Ja sitten, jos on tämmöisiä virheflavoreita, virheet on yleensä aina
vähän ikäviä, ja niitä tuotti tuossa edellä jo sekä Katjan että Pekan esityksessä kuuleetkin, että aina välillä on myös semmoisia ei-toivottuja asioita, niin onko sitten, miten tutkijat ovat tutkimuksessaan näitä asioita käsitelleet ja mitä näille mahdollisesti tämmöisille virheille on tehty. Eli lämmin lukusuositus teille nyt syksyn pimeneviin iltoihin. Tämä on kiva luettavaa. Mutta mä kerron teille nyt tässä seuraavassa osiossa niin oman härkäpapunäytteisiin liittyvästä flavoritutkimuksesta, joka toteutettiin Aistilaboratoriossa täällä Helsingin yliopistossa Viikissä. Meillä on tämmöinen iso standardin mukainen Aistilaboratorio. Ja tässä härkäpapunäyte oli tämmöistä proteiinikonsentraattijauhetta. Se näyttää vähän vehnäjauholta ja ruisjauholta. Se on ihan kuivaa jauhoa, joka me sitten sekoitettiin veteen, ja siitä tuli semmoinen lusikoitava, mutta lusikoitava näyte. Meillä oli tässä tutkimuksessa tämmöinen pienimuotoinen kuluttajatutkimus, ja kuluttajien kanssa kuluttajia pyydettiin aisteillansa lähestymään näytettä ja arvioimaan eri ominaisuuksien voimakkuutta tai eri ominaisuuksien miellyttävyyttä tämmöisellä 9-portaisella asteikolla. Ja sitten vähän kysyttiin karvaudesta ja kysyttiin, että minkälaisia ominaisuuksia sieltä heidän mielestään nousee esille. Ja tämän lisäksi, näiden kuluttajien lisäksi, me sitten koulutettiin joukko ihmisiä tämmöiseen analyyttiseen aistivaraiseen arviointiin, jossa sitten mentiin syvemmälle siihen, että mistä siinä härkäpapunäytteen flavorissa oikein on kyse. Tästä arviointityöstä, tästä analyyttisestä arviointityöstä tuli myös Emmi Lukkarin maisteritutkielma. Ja tämä työ tehtiin keskellä COVID-19-pandemiaa, siksipä meidän joukkokin, joka pystyi tähän osallistumaan, oli nyt pikkusen normaalia pienempi, mutta joka tapauksessa me haluttiin myös kuluttajien kanssa tätä härkäpapunäytettä sitten vähän penkoa ja pöyhiä ja aistejamme hyödyntää. Ja tämä on osa laajempaa tutkimusta. Tässä on myös muita palkokasvinäytteitä. Ja Expro-hanke on tämmöinen Business Finlandin rahoittama Go Innovation -kokonaisuus, joka on kulkenut tässä Leg for Lifein rinnalla meidän osastolla siten, että on myös tehty tämmöisiä niin kuin flavoriin liittyviä tutkimuksia, ja molemmat projektit ovat tällä hetkellä käynnissä. Mutta tämä härkäpapunäyte erityisesti liittyy tähän Leg for Lifeen, ja siksipä mä siitä nyt teille sitten kerron. No, kun tätä lusikoitavaa näytettä ihmisiä pyydettiin sitten aisteillansa lähestymään, niin tässä näette, että minkälaisia arvioita koettu miellyttävyys sai. Ja tätä asteikkoa, tätä kuvaa luetaan nyt niin, että jos oltaisiin tuolla ysissä, niin siellä olisi hymysuita liikkeellä ja oltaisiin erittäin miellyttävässä päässä. Jos oltaisiin vitosen kohdalla, niin siinä oltaisiin tämmöisessä vähän niin kuin no joo, ei ole oikeastaan hyvää eikä ole pahaa, ei ole miellyttävää eikä epämiellyttävää. Ja sitten kun ollaan täällä alle vitosessa, niin sitten ollaan vähän sellainen niin kuin kriittisemmin liikkeellä. Tässä on nyt meidän joukon keskiarvotuloksia. Näette, että kun katsoo kaikkia ihmisiä yhtä aikaa, niin siinä käykin sitten niin, että ollaan siellä vähän niin kuin epämiellyttävän puolella. Ja tämä on hyvä tiedostaa. Mutta ihmiset on sellaisia, että osa meistä aina kuitenkin tykkää myös. Ja tämä kuva nyt sitten, nyt me mentiin, vähän katsottiin, että miten tämä porukka on jakautunut. Ja siellä on erilaisia punaisen sävyjä, ollaan vähän siellä epämiellyttävän puolella. Siellä on mitä tummempi punainen, niin ehkä sitä enemmän on irvistelty siinä matkan varrella, kun ollaan maistettu näytettä. Mutta siellä on myös yksilöitä, jotka sitä, mitä tämä on niin kuin ihan siksi ihan niin kuin ok ja jopa miellyttävän puolella. Tämä antaa meille valtavasti mahdollisuuksia. Tässä kuvastuu tämä uhka vai mahdollisuus näille, joilla näyttää punaista. Heidän tapauksessaan pitää miettiä aika tarkkaan, että miten sitä näytettä kannattaisi muokata, miten sitä näytettä kannattaisi kokata, mitä sille kannattaisi tehdä, jotta päästäisi tuonne vihreämmälle puolelle. Mutta on olemassa myös ihmisiä, jolle tämä näyte menee ihan tällaisenaan. Ja me ollaan ihmisinä erilaisia. No sitten mietittiin sitä karvautta. Ja karvaus on semmoinen, että se voi olla kuluttajille vähän vaikea, kun kylmiltään kysytään, että kerroppas nyt, miten karvas tämä näyttö on. Ei aikuiset kaikki edes tiedä, miltä karvaus maistuu, mutta
Mutta tässäkin näette nyt sen, että on erilaisia värejä. Joillekin tämä näyte on ollut liian karvas, mutta joillekin se on ollut jopa liian mieto sen karvauden suhteen. Eli olisi saanut olla vielä enemmän potkua siellä. Valtava mahdollisuus näille ihmisille. No sitten kun kysyttiin, että mitä ominaisuuksia kuluttajat yhdistävät näytteeseen annetulta listalta, siellä nousee muun muassa tämmöiset hernemäiset flavorit, siellä nousee karvaus, aika moni on valinnut sen, aika moni on valinnut hernemäisen hajun, mutta siellä on myös jotkut ihmiset kokeneet, että tämä härkäpapunäyte on ollut sellaisenaan jo suolainen ja on jopa kokenut, että näyte on ollut sellaisenaan makea ja sitten siellä on ollut tämmöistä savuista hajua. Kuvastaa sitä, että miten yksilöllisesti me asioita ja ruokaa lähestytään. Ja se, että monelle ihmiselle täältä korostuu tämä hernemäinen flavori ja hernemäinen haju ja karvaus, niin se on oikeastaan niin kuin aika ymmärrettävääkin. Mutta mä aina haluan myös niin kuin muistuttaa siitä, että voi olla ihmisiä, jotka voivat kokea tämän näytteen hyvin eri tavoin. Ja se näkyy nyt esimerkiksi tuossa miellyttävyystuloksissakin. No sitten kun me mentiin pidemmälle, lähdettiin analysoimaan, lähdettiin rakentamaan tämmöistä aistiprofiilia näistä erilaisista aistiulottuvuuksista. Tässä on nyt hajuominaisuuksien, voimakkuuksien keskiarvoista kyse, eli meillä on ollut 10 arvioijaa, ja he on 3 erillisenä kertana arvioineet nämä näytteet. Hajun suhteen tämä härkäpapunäyte ei ole mitenkään hirmuisen voimakas. Se, että ollaan voimakkuuksien kanssa tuolla alle 5 ja ollaan jopa siellä 2 ja 3, tarkoittaa, että se on ollut aika mieto. Siellä on noussut ruohomaista, siellä on noussut tuoretta hernettä, siellä on noussut kypsennettyä hernettä. Meitä on hirmuisesti kiinnostanut tämä hernemäisyys, koska siitä niin paljon puhutaan palkokasvien kautta, ja me ollaan pilkottu se tuoreeseen herneen. Tuoreen herneen ja kypsennetyn herneen sekä hajuominaisuuksiin että sitten myös flavoriominaisuuksiin. Mutta hajultansa suhteellisen mieto kaiken kaikkiaan. Mutta sitten kun me mennään tänne maku- ja flavoriominaisuuksiin, ja siellä on mukana tämä tuoreen herneen flavori, sitten siellä on tämä kypsennetyn herneen flavori, niin härkäpapun tapauksessa itse asiassa tämä tuoreen herneen flavori on voimakkaampana siellä nimenomaan suussa koetussa flavorissa kuin sitten kypsennetty herneen flavori. Ja tämä on mielenkiintoinen asia muistaa. Maun kokonaisvoimakkuus on vahva. Karvaus nousee. Se on selvästikin voimakas. Nyt ollaan jo siellä aika lähellä 8. Samaten myös tämä jälkimaun kokonaisvoimakkuus ja sitten suuta kuivattava tunne, joka on se esimerkki siitä kemotuntoärsykkeestä tai kemotunto-ominaisuudesta, niin ne on aika vahvoilla täällä nyt tässä profiilissa. Mutta sieltä löytyy ihan pikkusen, sieltä löytyy myös makeutta ja sieltä löytyy umamia. Ja nämä on sellaisia, missä nämä meidän ihmiset, jotka on tehneet tätä arviota, niin he ovat tienneet, että minkälaisia ominaisuuksia he sieltä etsivät ja minkälaisia ominaisuuksia he sieltä myös sitten arvioivat. Mutta tässä näette nyt tähän härkäpapunäytteeseen liittyvän maku- ja flavori-ominaisuuksien profiilin. No, nyt kannattaa muistaa ja on huomioitavaa, että tässä tutkittua näytettä ei todennäköisesti syödä kotona sellaisenaan, mutta sitä voidaan käyttää raaka-aineena ruoassa ja tuotteissa. En estä, jos joku haluaa sitä kokeilla, se on ihan ok, mutta tyypillisesti ehkä tämä on sellainen, mitä käytetään raaka-aineena ruoissa ja tuotteissa. Ja mä yritin teille nyt avata ja näyttää sitä, että näytteiden aistittavien ominaisuuksien profiili on molinpuolinen. Monipuolisuus tarkoittaa aina sitä, että meillä on valtavasti mahdollisuuksia. Mikä on pieni haaste, monelle ehkä uhkakin. Karvaus ja suuta kuivattava tunne on haasteellinen yhdistelmä. Ollaan me sitten härkäpavussa, ollaan me sitten puolukassa, ollaan me sitten tyrnissä, niin karvaus ja tämä suuta kuivattava tunne on tyypillisesti sellainen, että monille kuluttajille se on vaikea, mutta sitten meitä on myös niitä ihmisiä, jotka oikein hakee tällaista potkua elämään. No, tämä karvauden ja suuta kuivattavan tunteen haasteellinen yhdistelmä, niin sitä voidaan muokkailla esimerkiksi reseptin erilaisilla tekijöillä, joilla voidaan vaikuttaa sen kokonaisuuteen. Ja aina silloin tietysti koko se profiili sieltä sitten muuttuu. Ja sitten kannattaa muistaa,
että tämä ominaisuuksien kokeminen on myös yksilöllistä. Toisille se karvaus on voimakkaampaa kuin toisille. Toisille suuta kuivattava tunne on voimakkaampaa kuin toisille, vaikka samaa tavaraa suuhun laitetaankin. Mä haluan vielä kertoa sen, että minkälaisia juttuja meillä tähän flavoriin liittyen on nyt menossa. Eli mä oon antanut teille tavallaan tämmöisen, niin kuin, niin kuin alkupalan siitä, minkälaisia asioita on tehty, mutta mitä meillä parhaillaan tehdään. Meillä on muun muassa Fabio Tuccillo, jotka tutkii väitöskirjassaan härkäpavun flavoria, ja hänen työssään, väitöskirjatyössään yhdistetään flavorikemia ja aistittavan laadun tutkimus. Halutaan nimenomaan mennä molekyylitasolla siihen, että mitkä molekyylit siellä härkäpavussa selittää sen härkäpavun muun muassa karvautta, tätä suuta kuivattavaa tunnetta. Sitten kasvien kanssa kannattaa aina muistaa, että kasveilla on niin kuin biologinen tausta. Ja meillä on menossa nyt myös sellainen maisteritutkielma, jossa on erilaisia härkäpapulajikkeita. Ja näitä on aistilaboratoriossa tutkittu ja tutkitaan parhaillaan. Halutaan ymmärtää, että miten nämä erilaiset härkäpapulajikkeet eroavat toisistaan. Tämä on valtava, valtava mahdollisuus myös suomalaisella alkutuotannolla. Kaiken kaikkiaan härkäpapua tutkitaan meillä Helsingin yliopiston maatalousmetsätieteellisessä tiedekunnassa monipuolisesti useilla osastoilla, mukaan lukien elintarvike- ja ravitsemustieteiden osaston, meidän maataloustieteiden osaston. Ja siellä on varsin monessa projektissa ja tutkimuksessa mukana tavalla tai toisella myös ihmisen kokemukset ja tämä flavori. Ja näistä sitten tulee sitten seuraavissa papujen pallolla parhaaksi illoissa, joskus varmaan 2 vuoden päästä, kun ollaan sitten niin pitkällä. Lopuksi vielä kiitos teille kaikille siellä kotikatsomoissa ja lämmin kiitos meidän Helsingin yliopiston Leg for Life Flavori-tiimille, jotka on tässä mainittu. Meitä on iso joukko tämän flavorin äärellä ja haluan heitä kaikkia kiittää. Kiitos. Kiitos Mari. Olipa kiva, kun nostit tätä mahdollisuuspuolta myöskin esiin. Aina on mahdollisuuksia, kun ymmärtää, mikä on tavallaan se syy siellä. Sitten me päästään muokkaamaan mahdollisuuksia. Sä melkein myöskin jo lupasit meille, että on olemassa jotakin työkalupakkia tähän karvauden ja kuivattavan suutuntuman voittamiseen. Musta se on ihanaa, miten meidän esimerkiksi tuotekehityksessä töissä olevat ihmiset on täynnä erilaisia niin kuin työkaluja. Ja se on aivan loistavaa, että miten suomalaisissa, muun muassa suomalaisissa yrityksissä, kyllä niin kuin tuotekehitys on erittäin hyvällä pohjalla. Mut tämä karvaus on sellainen jännä juttu, että karvautta ja suuta kuivattavaa tunnetta on äärimmäisen helppo peittää esimerkiksi suolalla tai sokerilla. Mutta sitten mennään siihen, että no onko se sitten välttämättä hyväksi meille. Mutta ne on sellaisia, mitä on paljon käytetty monipuolisesti erilaisten niin kun, kasvikunnan tuotteiden karvauden peittämiseen. Mutta se, tässä maun muokkaamisessa, totta kai siellä on niin kun erilaisia teknologisia ratkaisuja, joita meilläkin tutkitaan. Ne tutkitaan hyvin monipuolisesti, muun muassa Pekka kuuluu siihen joukkoon. Ja sitten toisaalta nämä erilaiset muut teknologiset tavat, joita Katja omassa väitöskirjassaan tutkii, niin nehän on semmoisia, mitkä on niin kuin osa sitä kokonaisuutta. Mutta kokonaisuuden pienet yksityiskohdat on itse asiassa aika ratkaisevia silloin, kun puhutaan syötävistä asioista. Niin. Sitten jos mennään vielä sinne niin kuin aistimisen puolelle, niin mikä osa sun mielestä on sitä, että meillä on joku mielikuva niistä palkokasveista ja siitä, miltä ne maistuu, ja mikä osa on sitä, että me oikeasti maistetaan jotakin? No mä melkein sanoisin, että ehkä tämä härkäpapu ei ole kuitenkaan niin kuin yleisesti vielä ihan hirmun semmoinen niin kuin
niin tuttu, että jokaisella, esimerkiksi jos mä nyt mietin vaikka Suomessa asuvia ihmisiä, kun suomen kielellä nyt tässä puhutaan, niin niin kuin jokaiselle meistäkään se olisi niin kuin selkiö, että mikä se semmoinen, että jos se härkäpapu nyt tulee mun lautaselle, niin miltä se niin kuin maistuu, tai miltä se ylipäänsä se niin kuin näyttää. Meillähän on täällä ihania näitä meidän Leg for Life-hahmoja, mutta kun sitä härkäpapua itsessään miettii, niin jos mä vedän sen niin kuin tänne palkokasveihin yleisesti, niin kyllähän yksi meidän ruokakulttuurin kiintotähti on vuosikymmeniä ollut hernekeitto. Mm. Ja kyllä ihmiset sitä syö. Ja siis sehän on aivan suuri herkku. Ja sen saa joko lihan kanssa tai ilman lihaa. Ja esimerkiksi meidän pienet lapset on tottuneet syömään sitä, että se ei ole millään lailla vieras. Ja siksi mä niin kuin näen, että meillä on niin kuin valtavasti niin kuin semmoisia positiivisia kokemuksia palkokasvituotteista. Ja onhan meillä myös niin kuin karvaita elintarvikkeita. Mm, kyllä, kahvi on, kahvi on yksi sellainen. Ehkä niin kuin tämmöinen oikein klassikko esimerkki, ja sitten on tietenkin tämmöisiä erilaisia. Joo, kasvikunnan puolella on varsin paljon niin kuin erilaisia karvaita asioita. Joo. Kyllä. Karvaus on ihana. Se on ihana uhka ja mahdollisuus. Miten nyt meillä onkin yleisökysymys sitten taas. Voiko fermentaatioissa syntyvä happamuus olla haaste? Ja se oli nyt ehkä Pekalle kysymys ja sitten Marille kysymys, että pitävätkö kaikki happamista ruuista? Ja Katjalle kysymys, että onko pH-haaste ekstruusiossa proteiinien kannalta? No nyt jos mä luen nämä kaikki ja sitten palataan näihin vielä yksi kerrallaan. Ja Pekalle vielä, että onko yleisesti tunnettuja tai käytettyjä fermentaatioita, joissa ei syntyisi happoja, paitsi etanolikäyminen. Niin kukas haluaa aloittaa? Aloita se fermentaatioista. Niin tämä hapon maistaminen varmaan liittyy varmaan suhun, että jossain vaiheessa tulee se raja vastaan, että se ei tunnu enää miellyttävältä. Että ilman muuta, että jos tehdään vaikka jogurttia joko maidosta tai vaikka kaurapohjaisesta materiaalista, että jos sinne tulee liikaa happoa, niin sitten se ei enää ole miellyttävää. Että mä en osaa sanoa ihan tarkkaan, missä se raja menee sitten, milloin se ei enää ole miellyttävää. Että onko siinä joku ihan pH-arvo? Se on hirveä, mä melkein sanoisin, että se on kyllä hirveän yksilöllistä. Että se on siis, meidän makumaailmat on niin jännittäviä. Siis se on kyllä niin kuin ihmeellistä, että saman näytteen edessä ihminen voi hymyillä ja nautiskella. Ja toinen on niin kuin siinä sen saman syötävän kohteen äärellä. Että niin kuin just saa otettua pienen tilkan suuhun ja sitten niin kuin tulee täysin torjunta ja kuitenkin ollaan niin kuin samasta asiasta. Kyllä meillä on ihmisiä, jotka hakee oikein sellaisia niin kuin potkuja, nyt kun happamuudesta puhutaan. Mutta meillä on myös ihmisiä, jotka on enemmän, sanotaanko näin, että makeampi motivoi hieman enemmän. Ja näitä on myös meidän yliopistossa linkitetty muun muassa ihmisen perimään. Et sanoisin, että happamuus on myös mahdollisuus. Nyt enemmän mä puhuin ehkä karvaudesta, mutta se happamuus on myös semmoinen niin kuin mahdollisuus. Sitäkin pystyy sitten muokkaamaan monilla tavoilla, jos on tarpeen. Niin. Joo, no mä voin sitten vastata tähän ekstruusiokysymykseen. Niin se on tosi mielenkiintoinen kysymys ensinnäkin. Ja mulla on semmoinen käsitys, että sitä ei ihan hirveästi ole tutkittu, että miten tämä pH vaikuttaa tähän rakenteeseen, mutta mulla on semmoinen käsitys kyllä, että jos on tosi matala se pH, niin se voi olla sitten haitaksi tälle kuidun muodostukselle, mutta tosiaan aika vähän vielä tutkittu tätä aihetta. Mielenkiintoinen. Aikaisemmin sanoit, että siinä niinku proteiinivuorovaikutuksilla on voimakas rooli, niin voisi varmaan ajatella, että pH vaikuttaa niihin proteiinissa. Niin joo, kyllä. Ihan varmasti näin. Sitten meillä oli, Pekalle oli vielä toinen kysymys. Niin siitä, että tuleeko aina happoa fermentaatiossa, niin se on tosiaan se tunnetuin, että
maitohappokäyminen ja syntyy happoa, mutta esimerkiksi tässä tempeessä, kun tehdään normaalisti tempeä, niin siinä ei ole semmoista hapomuodosta ja on niitä myös muita prosesseja, jotka saattaa olla ihan niin kuin aerobisia ja käytetään jotain aerobista bakteeria, vaikka basillusta. Miten tällaisten fermentaatioiden turvallisuus sitten? Niin, no, silloin se täytyy niin kuin tulla jotain eri kautta sitten. Et silloin ei voida käyttää sellaista materiaalia, jossa on sitten niitä haitallisia mikrobeja. Tai sitten se estovaikutus niiden haitallisten mikrobien suhteen täytyy tulla jostain muualta. Et suurin osa prosesseista perustuu hapomuodostukseen, mutta ei kaikki. Että niitä, mä en osaa sanoa ihan tarkkaan, kuinka paljon erilaisia fermentoituja elintarvikkeita maailmassa, mutta niitä on niinku tuhansia, niin sieltä löytyy kaiken näköistä. Ihan totta. Ja nyt meillä on lisää kysymyksiä sitten Presemossa. Miten härkäpavun papumaista flavoria ja karvastan makua voitaisiin vähentää? No, me voidaan kaikki varmaan tähän niin kuin omilla tavoillamme vastata, mutta toki tietenkin se härkäpapu itsessään, koska ne tyypillisesti kasvikunnan tuotteissa lajikkeet on yleensä aina erilaisia, ja se on itse asiassa yllättävääkin, niin kuin miten se kasvin biologinen tausta voi vaikuttaa siihen, että miten me se kohde maistetaan ja mikä se flavori siellä on. Ja nythän mekin vasta itse asiassa niin tutkitaan sitä, että miten erilaisia nämä lajikkeet on. Ja sitten tietenkin se kysymys, että jos me löydetään sieltä joku semmoinen niin super, tai semmoinen niin tosi positiivisella tavalla erottuva, niin onko sitten mahdollisuus saada sitä meidän tuotantoon ja saada sitä esimerkiksi niin kuin teollisuuden käyttöön. Tai joskus voi käydä niin, että lajike voi olla tosi potentiaalinen, mutta sitten sen viljeleminen ei olekaan välttämättä niin yksinkertaista. Tai sitä ei saa semmoisia satoja, mitä tarvittaisiin, jotta sitten niin kuin voitaisiin kaikki esimerkiksi niin kuin teollisuuden tarvitsema härkäpapu saada että sitä olisi 1-2 niin kuin riittävästi tarjolla. Mutta no se on tietenkin, että muokata voi aina, koska harvoin syödään ehkä pelkästään härkäpapua semmoisenaan, niin just sitten sillä reseptillä, niin se on semmoinen niin kuin muokkauskeino. Ja sitten voi olla erilaisia tämmöisiä, sanoisin, että erilaisia tämmöisiä niin kuin teknologisia ratkaisuja. Fermentaatio on äärimmäisen potentiaalinen, kiinnostaa meitä ihan hirveästi ja sitä tutkitaan meillä nyt parhaillaan, mutta tuloksia me ei voida, tai meillä ei ole tuloksia vielä niin paljon, että voisi sanoa, että nämä olosuhteet on nyt niin kuin ne optimaaliset. Ja sitten tämä flavori on sillä lailla, mä haluan niin kuin avata sen, että se on vähän eri juttu kuin esimerkiksi vaikka tämmöinen, että jos on niin kuin rasvaa ja proteiinia ja hiilihydraattia, että siellä puhutaan tosi pienistä niin kuin pienistä vivahteista, tosi pienistä niin kuin eroista, ja jos siinä flavorin profiilissa, jos tyypillisesti on niin kuin 10 erilaisia molekyylejä, jos siellä on niin kuin sellainen tilanne, että siellä vaikka niin kuin 2 tai 3 yhdistettä vaihtaa niin kuin paikkaa, toista tulee enemmän ja toista tulee vähemmän, niin se voi olla aivan kriittinen sen lopputuloksen kannalta. Ja tämmöisessä niin kuin flavoridesignissa tai flavorin suunnittelussa, niin se olisi Se on aika hieno juttu, jos niin kuin sen keksii, että tai löytää tavallaan niin kuin ne avaimet siihen, että niin kuin nämä flavorimolekyylit, ne on hirmu pieniä ja se on oikeastaan itse se ihanuus vielä, että siellä ollaan niin kuin siellä ollaan sit tosiaan vähän jo niin kuin pienten yksityiskohtien kanssa tekemisissä. Ja yksi asia on tietysti se, että se ei myöskään ole muuttumaton, että siinä kyllä tuotteen elinkaaren aikana, riippuu tuotteesta, mutta niin, ja riippuu hirmusti tietenkin tuotteesta. Mä jotenkin niin kun näen, että meillä on niin kun valtavasti mahdollisuuksia niihin erilaisiin tuotteisiin, että missä sitä härkäpapua voisi olla, ja se, että on meillä sitten kuiva tuote tai on meillä sitten märkä tuote, niin kuin Katja kertoi tästä näin, että onko se
miten paljon se tuotteen muoto itsessään vaikuttaa. Kuumennetaanko me? Kuumennus on aina haaste niin kuin flavorin kannalta. Ja et mä nyt vastaan valitettavasti näin, että multa ei tule sellaista niin kuin apteekin hyllyltä nyt, että tämä on se ainut oikea. Mä sanon, että tässä on valtavasti mahdollisuuksia. No, nyt annetaan sitten muiden kanssa kertoa näkemyksensä mahdollisuuksista. Aloittaako Pekka? Niin, kyllä varmasti fermentoinnilla voidaan vaikuttaa, että nyt jos ajatellaan, että nyt aletaan niin kuin fermentoimaan härkäpapua, niin siihen pitää sitten löytää sellaiset mikrobit, jotka toimii siinä. Et mä palaan vielä, tai mun tulee aina tämä niin kuin maitotuotteiden kohdalla esimerkiksi, että jos puhutaan juustoista, että Ranskassa on 1000 erilaista juustotyyppiä, niin kyllä se niiden erilainen maku ja aromi tulee paljon niistä mikrobeista, jotka siellä toimii, jotka saattaa tulla sieltä jostain luolasta, jossa niitä kypsytetään tiettyjä juustoja. Että se on niin kuin vuosituhansien aikana tavallaan kehittynyt ne prosessit, että nyt me tietysti me tiedetään paljon enemmän ja me voidaan hyödyntää erilaisia menetelmiä ja varmasti vähän nopeammin saada niitä, millä me voidaan sitten kehittää härkäpaputuotteiden flavoria ja aromia sellaisiksi kuin me halutaan. Eikä ole välttämättä niissä kaikissa eri juustoissakaan ensimmäinen maistokerta ollut sellainen, että se on herättänyt suuria positiivisia tunteita. Että kyllä siinä varmaan on myöskin kysymys sit siitä, että miten me totutaan. Joo, kyllä. Ja toiset tottuu helpommin kuin toiset. No, aika kattavia vastauksia tuli sieltä jo. Mä rupesin miettimään sitä, että kuinka paljon tämä kitkerän maku vaikka eroaa, jos on härkäpapujauho tai härkäpapukonsentraatti tai isolaatti. Että mulla on ainakin sellainen käsitys, että isolaatissa sitä kitkeryyttä ei välttämättä ole niin paljon kuin siinä konsentraatissa. Että varmaan sitten ihan tämmöisillä raaka-ainevalinnoillakin pystytään sitten vähän vaikuttaa siihen makuun. Se on varmasti just niin, että sitä kemiaa meidän täytyy niin kuin ymmärtää, jotta me päästään siinä eteenpäin. Mä olisin ehkä tuohon raaka-ainevalinta-asiaan niin kuin tarttunut siinä, että et tosiaan näinhän se varmaan menee, että me tiedetään, että mitä puhtaampia jakeita, ikään kuin vaikka puhtaampia proteiinijakeita me näistä raaka-aineista tehdään, niin sitä vähemmän meillä on haasteita tavallaan sen maun ja prosessin hallinnassa. Mutta sitten tietysti se kääntöpuoli on se, että sitten meillä alkaa muodostua niitä sivuvirtoja ja sitten meillä ehkä ne niinku alkuperäiset hyvät ravitsemukselliset ominaisuudet ja näin, niin niissä me menetetään. Niin miten te tätä asiaa näette, että mikä olisi niinku se tavallaan tärkein kehitettävä asia, että annetaanko periksi sille, että me tiedetään, että puhtaammilla on helpompi toimia vai näettekö niin paljon potentiaalia siinä, että me pystytään hallitsemaan sitä niin kuin kaikkein kompleksisinta raaka-ainetta ja kehittämään ne prosessit sitä varten. No, sä oot elintarviketeknologian professori, kerro sinä. Niin, nyt on kyllä on vaikeita kysymyksiä sinällään, että pitäisi olla kyllä. Tai siis, että näkisin varmaan, että tässä vaiheessa, kun jos me nyt ajatellaan, että härkäpapu on ainakin täällä Suomessa aika uusi materiaali, niin ehkä siinä pitää ajatella, että pitää edetä niin kuin erilaisilla vaihtoehdoilla, että en kyllä osaa sanoa, mikä nyt olisi se tavallaan paras reitti sitten. Mutta kyllähän, niin kuin sä sanoit, niin totta, että jos, tai semmoinen intuitio lähinnä tulee, että jos pystytään niin kuin mahdollisimman niin kuin alkuperäisestä materiaalista ilman monia prosessivaiheita etenemään, niin se olisi niin kuin parempi, mutta mutta ehkä se on niin, että meidän täytyy niinku tavallaan, just niin kuin sanoit vähän, että kehittää sitä raaka-aineen tuntemusta sieltä niinku
osittain sieltä puhtaampienkin jakeiden kautta, ja sitten kun me niinku sitä kautta opitaan, että mitä ne on ne meidän haasteelliset komponentit, niin meidän on sitten ehkä helpompi niissä fermentaatioissakin vaikka, niin sitten niinku kohdentaa näihin. Nyt meillä olisi yleisökysymys taas siellä. Ja kysymys on, että säilyykö ravintoaineet ekstruusiossa hyvin? No se on kyllä tosi riippuvaista siitä, että mistä puhutaan, että toki jotkut tämmöiset herkät vitamiinit saattaa kyllä siellä pikkasen vähentyä ihan sen takia, että siellä on tosiaan kuuma lämpötila, niin voi jotkut vitamiinit haihtua sieltä, mutta siihen pystyy aika paljon vaikuttamaan myös näillä ekstruusio-olosuhteilla, että minkälaisia lämpötiloja käytetään ja minkälainen on vaikka vesipitoisuus tai ruuvin pyörimisnopeudellakin saattaa jossain tapauksessa olla joku vaikutus, niin se on hyvin riippuvaista, mutta se on tosiaan aika sinänsä intensiivinen prosessi, että siinä on korkeat lämpötilat ja paineet ja leikkausvoimia. Jotain muutoksia saattaa kyllä tapahtua. Miten ihan nämä niin kuin pääkomponentit, jos ajatellaan, että proteiinikin on kuitenkin aika reaktiivista, että kun sitä kuumennetaan voimakkaasti, niin tapahtuuko siellä? Tiedetäänkö ne? No siis nimenomaan just tätä denaturaatiota ja näitä proteiiniverkostoja syntyy. Mutta tavallaan niin kuin, tapahtuuko siellä kemiallisia muutoksia, sitä oikeastaan niin kuin mietin. No tohon mä en ehkä osaa kyllä vastata äkkiseltä. Että se on varmaan myös niitä asioita, jotka aika näyttää. Ja hyvä, meidän yleisö on aktiivinen, taas on kysymys. Eli paljonko nämä prosessit tarvitsevat energiaa? Ja viitataan nyt tässä varmaan sitten ainakin ekstruusioon. Ja miten vaikuttaa sitten hiilijalanjälkeen? No ensiksi haluan sanoa, että mä en ole mikään hiilijalanjäljen tutkimuksen asiantuntija, että en osaa ihan tarkalleen siihen vastata, mutta mulla on kyllä semmoinen käsitys siitä, että tämmöinen teksturoitu kasviproteiinituote on kuitenkin hiilijalanjäljeltään vähän pienempi kuin joku lihatuote, mutta sitten totta kai tämmöiseen niin kuin hiilijalanjäljen laskemiseen kuuluu niin paljon kaikki erilaisia asioita, mitkä siihen vaikuttaa. Mutta semmoinen käsitys mulla on, että se on kuitenkin pienempi se jalanjälki tämmöisillä kasvituotteilla. Helppoa vastausta ei varmaan ole olemassa. Ei. Ja yksi asia, mikä varmaan vaikuttaa kanssa, on just ne raaka-aineet, että mikä on niinku tavallaan se. Niin myös, että mistä ne tuodaan, että onko ne ulkomailta vai kotimaisia. Mistä ne tuodaan ja kuinka paljon niitä on sitten niin kuin esiprosessoitu ennen, että just tämä konsentraatti-isolaattikysymys tulee varmaan siinäkin näkyviin. Joo, ehdottomasti. Hyvä. No, sitten. Jaha, seuraava kysymystä odotellessa. Eli osaatteko spekuloida, millaisia erilaisia palkokasvituotteita meillä mahdollisesti voisi olla kaupan hyllyillä 10 vuoden kuluttua? Ja mitä trendejä tutkimusmaailmassa nähdään tällä hetkellä palkokasvielintarvikkeiden osalta? No, mulla tuli ekana mieleen tämmöiset vatsaystävälliset palkokasvituotteet, mitä kaupan hyllyiltä jo löytyy, että sopii tämmöisille. Ketkä sitten saattaa kärsiä vatsavaivoista, jos syö palkokasveja, niin tämmöinen on ainakin nyt tullut kauppoihin tämmöisiä tuotteita. En osaa ehkä sitten sanoa, että mitä 10 vuoden päästä sitten voisi löytyä. Niin. No lähinnä mulla tuli meiltä varmasti niinku tämmöisiä hyvänmakuisia erilaisia, siis niinku hyvin monenlaisia, että sitä on hyvin vaikea niinku ehkä sanoa just tarkalleen minkälaisia tuotteita, mutta siis mä uskoisin, että kehitys tulee olemaan niin kuin aika tai että semmoisia hyvin erilaisia tuotteita voidaan tehdä palkokasveista. Jotain ihan semmoistakin, mitä meillä ei vielä ollenkaan ole. No näinpä. Niin. Mä ainakin 10 vuoden päästä, siis jos miettii jo niin kuin 5 vuoden päähän, mutta jos miettii siis 10 vuoden päähän, niin arvelen, että on sellaisia siis todellakin monipuolisesti ja toivon myös, että on monipuolisesti ja toivon, että on mahdollisesti myös muita kasveja, mitä me ei ole vielä ehkä tässä näin nyt niin kuin
mihin on niinku tartuttukaan. Et toki tietenkin, totta kai mä toivoisin, että me voitaisiin olla niinku vaikuttamassa siihen, että markkinoilta löytyisi suomalaisia tuotteita, semmoisia, jotka olisi niinku täällä kehitetty ja olisi vaikka vielä niinku täkäläisistä raaka-aineista, mutta se, että mitä kaikkea maailmalla tapahtuu ja mitkä on sellaisia, mitkä pääsee sitten esimerkiksi vaikka meidän lähikauppoihin, ollaan Suomessa oltu sellaisia, sanoisin näin, että monessa asioissa aikamoisia edelläkävijöitä, ja nämä palkokasvit kuuluu niin kuin yhteen sellaiseen niin kuin kategoriaan, ja eurooppalaiset tulee niin kuin Euroopasta tullaan myös sitten niin kuin kovalla vauhdilla, nyt jo trendit on sellaiset, mutta kaiken kaikkiaan mä toivoisin, että markkinoilla olisi tuotteita, jotka myös pysyy siellä, että ne ei floppaa sen takia, että kuluttajat ei niitä hyväksy, koska se on tavallaan niin kuin aika semmoista, näkisin näin, että niin kuin kestävyyden kannaltakin niin se on aika harmi juttu, että jos tuote piipahtaa ja sitä ei vaan niin kuin, siihen ei syystä tai toisesta ihastuta riittävästi, että sitä kannattaisi siellä pitää, niin sitä mä toivoisin, että meillä olisi myös sitä pysyvyyttä. Ja kyllä selvästikin niin kuin tämä tämmöinen kestävyys ja ihmisten kokemukset ja sitten vielä se, että olisi niin kuin kaiken ikäisille, että olisi semmoisia, mitkä sopii niin kuin, sopivat, siis ei kaiken tarvitse sopia kaiken ikäisille, mutta olisi sitä variaatiota niin, että olisi jälkiruokaa ja olisi pääruokaa ja esimerkiksi tämmöinen jälkiruokasektori, niin sekin on aika ihanaa, kun saa sellaisia yllätyksiä, vaikkapa nyt jostain, se ei ole nyt varsinaisesti kasviperäinen proteiini, mutta, tai palkokasvi, siis niin kuin peruna, mutta perunajälkkärit on aivan mielettömiä, niin kuin avaa tavallaan niin kuin semmoista mahdollisuuspohjaa siihen, että toivon, että meille tulee uutta. Mä ainakin itse toivon, että mä saan olla myös mukana niin kuin näissä uusissa tarinoissa. Todellakin toivon, ja meidän osasto haluaa ja meidän tiedekunta haluaa olla mukana niissä. Tuosta, mitä sä viimeksi sanoit, niin tuli mieleen, että näettekö, että meillä on jotain opittavaa niin kuin semmoisista kulttuureista, joissa tällä hetkellä syödään papuja enemmän kuin, tai palkokasveja enemmän kuin meillä. Joko niin kuin prosessipuolelta tai sitten niin kuin tuotepuolella. No varmasti. Aina voidaan oppia, ja aina mun mielestä on ihan hyväkin, että ollaan silloin niin kuin valppaina ja kurkistellaan, että minkälaisia ratkaisuja muut on kehittänyt. Mutta en tiedä, tarvitaanko me sitä välttämättä, mutta onhan sekin mahdollisuus. Voisiko ajatella, että vaikka tämmöinen makumaailman niin kuin avartaminen, että alettaisiin avartaa sitä omaa makumaailmaa muihinkin kulttuureihin, niin voisi sitten olla yksi semmoinen oppi, mitä voitaisiin jostain muualta saada. Hyvä. Sitten ehkä semmoinen kysymys vielä, että mikä niin kuin, jos teidän pitäisi nimetä yksi asia, mikä olisi niin kuin se akuuteimmin ratkaistava tässä niin kuin palkokasvien tuotteistuksessa, niin minkä nostaisitte esiin? No jos nyt yksi pitää valita ja vielä niin kuin yksi kohde, tiedostaen sen, että munkin maailmassani palkokasveja on tosi monenlaisia. Ehkä nyt kun mä tämän härkäpavun kanssa nyt tähän tilaisuuteen, niin kyllä mä sanoisin, että kyllä se härkäpavun karvaus on kuitenkin niin kuin yksi semmoinen, mihin toivottavasti me löydetään nätisti yhdessä ratkaisu ja päästään tavallaan sen karvauden syövereihin niin, että saadaan taltutettua se. Hyvä. Kuulostaa lupaavalta. Entäs Pekka? No, hyvä, kun sä valitsit ton siitä omasta esityksestä, niin sitten mäkin voin sanoa, että B12-vitamiini. Että se on mun mielestä tärkeä ravintoaine. Tai siis ajatellaan mitä vaan niin kuin tämmöistä, jos mä ajatellaan niin kuin, että kasviruoka tai uusi kasviruoka tulee niin kuin pääruuaksi, niin B12-vitamiini.
saaminen sinne luonnollisesti on mun mielestä tärkeä asia. No jos mäkin vähän puolueellisesti valkkaan, niin haitta-aineiden vähentäminen, joka liittyy mun väitöskirjatyöhön, niin se on mun mielestä yksi semmoinen tärkeä asia. Onko sulla niin kuin kaikki haitta-aineet vai erityisesti? Ei, mulla oliko sakkaridit, jotka näitä vatsavaivoja niin, aiheuttaa. Niin. Hyvä. Sitten meidän varmaan pitäisi ruveta tässä vetämään yhteen tätä tilaisuutta, mutta ennen kuin päästään siihen, niin tosi paljon kiitoksia teille kaikille esiintyjille. Oli mielenkiintoiset esitykset ja oli mielenkiintoista keskustelua ja kiva oli kuulla teidän näkemyksiä. Ja samaan hengenvetoon esitetään tässä kiitokset yleisöllekin, josta tuli kiitettävästi kysymyksiä, hyviä kysymyksiä ja nostoja esiin. Niin. Mitä me nyt sitten tän illan aikana on opittu, niin ainakin se, että selvästi aika syvälle sinne tutkimukseen meidän pitää mennä, että jotta me niin kuin pystytään tekemään näistä tuotteista niin kuin esimerkiksi rakenteita, mikä oli tuossa Katjan esityksessä tuli esiin, että aika siellä niin kuin ilmiömaailman syövereissä ollaan, että ymmärretään, että miten ne kuidut siellä muodostuu. Ja sitten toisaalta niin kuin myöskin toi niin kuin biokemia ja kaikessa monimutkaisuudessaan liittyy se nyt sitten niin kuin B12 tai näihin niin kuin muihin komponentteihin, niin kuin valtavan kompleksinen aihehan tämä kaiken kaikkiaan on. Ja on hienoa, että näissä asioissa on niin kuin päästy alkuun, mutta että kyllä sitä työtäkin selvästi varmasti riittää. Ja toi on kyllä niin kuin todella mielenkiintoinen toi Marin näkökulma siinä, että kyllä kun nyt muutenkin puhutaan tästä, että ruoka personoituu ja näin, niin kyllähän se niin kuin sopii tähän kenttään aika hyvin, että meillä on ihmisiä, jotka erityisesti sitten niin kuin tykkää siitä karvaudesta ja sitten on niitä toisia, joita varten yritetään kehittää niitä ratkaisuja, että päästäisiin siitä pois. Mutta kiitoksia tästä. Nyt sitten seuraavan kerran tässä webinaarissa niin keskustellaan muutaman viikon kuluttua ja palkokasveista suomalaisissa ruokavalioissa mahdollisuudet muutokseen. Eli vähän tämmöistä niin kuin ravitsemusnäkökulmaa sitten vielä enemmän. Kiitoksia ja hyvää illan jatkoa.